Hyvää iltaa ja lämpimästi tervetuloa Papu ja pallon parhaaksi yleisöluentosarjan tämän syksyn kolmanteen osaan, jossa keskustelemme elintärkeästä B12-vitamiinista. Miten käy B12-vitamiinin saannin kestävyyssiirtymässä, kun sekä meidän ihmisten että tuotantoeläinten ravitsemus muuttuu? Minun nimeni on Marika Laaksonen ja minulla on ilo toimia tämän illan puheenjohtajana. Meillä on tulossa todella mielenkiintoinen luentosarja tänä iltana. Ensimmäisessä esityksessä Marjukka Lamminen kertoo maidon roolista B12-vitamiinin lähteenä ja mitkä tekijät vaikuttavat maidon B12-vitamiinipitoisuuteen. Seuraavaksi me kuulemme esityksen Vieno Piiroselta, että miten voidaan uudella fermentaation perustelulla innovaatiolla lisätä B12-vitamiinia kasvituotteisiin. Ja lopuksi tuoreita tuloksia papuleipätutkimuksesta kertoo Anne-Maria Pajari, eli miten fermentoimalla tuotettu B12-vitamiini voidaan hyväksikäyttää ihmiselimistössä. Meillä on lopuksi erittäin hyvin aikaa keskustelulle, eli toivommekin paljon kysymyksiä yleisöltä. Ja kysymykset voitte lähettää meille Presemon kautta kuvassa näkyvän linkin välityksellä tai myöskin QR-koodi toimii. Valitettavasti somekanavien kautta emme voi ottaa kysymyksiä vastaan, mutta olette erittäin lämpimästi tervetulleita postaamaan tämän illan oppeja ja oivalluksia somekanavissa hashtagillä papuja pallon parhaaksi. Vielä muutama tekninen ohje, eli jos jostain syystä äänet eivät kuulu, niin tarkista ensimmäisenä tietokoneesi ääniasetukset, eli onko selain mykistettynä, ja todellakin säätimet löytyvät tuosta kuvan mukaisesta paikasta. Meillä on myöskin tekninen tuki, joka auttaa webinaarin aikana mahdollisissa ongelmissa. Vielä kerran lämpimästi tervetuloa mukaan tämän iltaiseen luentotilaisuuteen. Toimin Fazerilla ravitsemustutkijana tutkimus- ja innovaatioyksikkö Fazer Labissa, jossa me 10 hengen tiimillä työskentelemme tulevaisuuden ruokaratkaisujen parissa. Ja meitä ohjaa vahvasti Fazerin strategia lisätä kasvipohjaisia tuotteita valikoimiimme. Ja yksi iso askel tässä otettiinkin vuonna 2017, kun me perustimme Fazer Lifestyle Foods liiketoimintayksikön, joka keskittyy kasvipohjaisiin tuotteisiin, eli lähinnä kaurapohjaisiin juomiin, kurtteihin ja aamiaishiutaleisiin. Jotta saadaan vastuullisempia, kestävämpiä valintoja meidän ruokavalioon, niin toki niiden tulee olla hyvän makuisia, niiden tulee toimia siellä arjessa ja juhlassa, joten mekin kuuntelemme todella tarkalla korvalla loppukäyttäjien toiveita esimerkiksi mausta ja näistä sovellusratkaisuista ja siitä, että miten ne toimii siellä käytännössä. Tutkimustiimissä me pyrimme tukemaan tätä kehitystyötä esimerkiksi testaamalla erilaisia kasviproteiineja tuotesovelluksissa. Olemme mukana tämmöisten vaihtoehtoisten proteiinilähteiden kehitystyössä, muun muassa Solar Foodsin Soleen proteiinin kehitystyössä, joka on tämmöinen mikrobiproteiini. Me pyrimme vähentämään meidän tuotannossa syntyvää hävikkiä. Ja siellä esimerkiksi on tämmöisiä mielenkiintoisia raaka-aineita, joita voidaan käyttää kasvipohjaisessa tuotteessa. Mainittakoon esimerkiksi kaurajuomatuotannossa syntyvä hyvinkin ravintoainetiheä okara. Haasteena on toki se, että miten voimme vaihtaa meidän tuotteissa olevia raaka-aineita kestävämmäksi, eli erityisesti maitoa ja kananmunaa kasvipohjaiseksi, mutta myöskin hyvinkin paljon pohdimme sitä, että mitä jos ilmastonmuutoksen myötä tulevaisuudessa kaakaan saatavuus on heikkoa, millä korvaamme sen tuotteissamme. Ravitsemusnäkökulmasta meitä kiinnostaa erityisesti täysjyväviljan ja ravintokuitujen terveyshyödyt. Ja toki kaura on meillä meidän tutkimus- ja kehitystyössä hyvinkin vahvasti keskiössä. Mutta todella mekin seuraamme kiinnostuneena siirtymää kasvipohjaisempaan ruokavalioon. Ja pääsääntöisestihän me tiedetään tutkimuksesta, että kasvipohjainen ruokavalio, sillä on paljon terveyshyötyjä, mutta sieltä löytyy myöskin haasteita. Ja yksi tämmöinen haasteellinen asia, josta me tänään keskustelemme tarkemmin, on B12-vitamiini.
Me sovittiin, että ennen kuin mennään ihan näihin varsinaisiin asiantuntijaluentoihin, niin otetaan tämmöinen pieni tietoisku siitä, että mitä se B12-vitamiini on. Sehän on vesiliukoinen vitamiini, jolla kuitenkin on meidän elimistössä suhteellisen pitkään kestävät varastot, eli jopa parin vuoden ajan me selviämme ilman, että saamme ruokavaliosta B12-vitamiinia. Se on meille elintärkeä vitamiini, osallistuu muun muassa hermoston ja aivojen toimintaan, eli tällaisen myeliinitupen muodostukseen tarvitaan, joka sitten suojaa niitä hermosoluja ja nopeuttaa hermoimpulssien etenemistä. B12-vitamiini tarvitaan myöskin punasolujen muodostuksessa ja yhdessä folaatin kanssa perimäaineksi eli DNA-muodostuksessa. Keräsin tuohon taulukkoon viimeisimmistä ruoankäyttötutkimuksesta tietoja eri ikäisillä B12-vitamiinin saannista ja nyt jos näitä verrataan tuohon viime vuonna annettuihin pohjoismaisiin ravitsemussuosituksiin tässä suositeltavasta saantimäärästä, niin keskimäärinhän tilanne näyttää tällä hetkellä hyvältä. Mutta huoli on toki se, että jos me siirrymme enemmän kasvipohjaiseen ruokavalioon, niin riittääkö siellä B12-vitamiinin lähteet. Tällä hetkellä puutetta B12-vitamiinista esiintyy pääsääntöisesti iäkkäillä, eli on arvioitu, että noin 1/10 yli 65-vuotiaasta kärsii B12-vitamiinin puutteesta, ja se pääsääntöisesti johtuu imeytymishäiriöistä, eli ei ruokavalion saannista. Eli tämmöinen mahalaukun limakalvon surkastuma, atrofinin gastriitti, aiheuttaa ongelmia B12-vitamiinin imeytymisessä. Nuoremmilla se on harvinaista. Toki jos vegaaniruokavaliossa ei käytetä B12-vitamiinia täydennettyä elintarvikkeita tai B12-vitamiinin lisää, niin pitkällä aikavälillä puute voi kehittyä tai se voi liittyä lääkehoitoihin tai leikkaushoitoihin. Puute aiheuttaa anemiaa, eli tämmöistä megaloblastista anemiaa, jossa nämä punasolujen koko on suurentunut. Tai sitten hermoston oireita, ihan jopa pitkäaikaisena muistinhäiriöitä, mutta myös tuntohäiriöitä tai lihasheikkoutta. Mutta todellakin tänä iltana pureudumme tarkemmin siihen, että miten B12-vitamiinin saannin käy kestävyys siirtymässä. Onko meillä riittävästi lähteitä ruokavaliossa, kun meidän ruokavalion koostumus muuttuu? Riittääkö se saanti erityisesti riskiryhmille? Tulisiko meidän täydentää kasvipohjaisia tuotteita suuremmalla määrällä B12-vitamiinia? Tai löydetäänkö me tämmöisiä uusia innovaatioita ja teknologisia ratkaisuja, joilla me saadaan kasvipohjaisiin tuotteisiin valmistettua tai muodostettua enemmän B12-vitamiinia? Ja voidaanko nämä innovaatiot skaalata teolliseen muotoon? Säilyykö se B12-vitamiini siellä elintarvikkeissa pitkän säilyvyysajan? Ja toisaalta, onko se B12-vitamiini muoto hyväksi käytettävissä ihmiselimistössä? Monia mielenkiintoisia kysymyksiä. Joten siirrytäänpä ensimmäiseen esitykseen, ja minulla on ilo pyytää tänne estraadille Marjukka Lamminen Helsingin yliopistosta, kotieläintieteen tutkijatohtori. Ole hyvä. Joo, hyvää iltaa minunkin puolesta sinne ruutujen ääreen. Ja tämän illan tosiaan avaan nyt tällä maidon roolia B12-vitamiinikontekstissa käsittelevällä aiheella. Ja niin kuin puheenjohtaja tuossa esitteli, niin minulla on tämä kotieläinten ravitsemustieteen näkökulma tähän asiaan. No B12-vitamiini, siitä saatiinkin oikein mukava tietoisku tuohon alkuun. Ja siitä hiukan jatkan, eli tosiaan tämä on siitä erikoinen vitamiini, että sitä saadaan luontaisesti vain eläinperäisistä elintarvikkeista. Ja miksi maitoa sitten tässä esityksessä niin käsittelen, niin johtuu siitä, että maito on hyvinkin merkittävä B12-vitamiinin lähde, eli noin kolmasosa suomalaisten saamasta B12-vitamiinista tulee sitten maidosta ja maitotuotteista, eli miehillä se on sitten toiseksi tärkein B12-vitamiinin lähde ja naisilla sitten tärkein.
No yritin penkoa tätä esitystä varten hiukan kirjallisuutta siitä, että mikä on sitten B12-vitamiinin hyväksikäytettävyys maitotuotteissa, ja havaitsin, että tästä on tosi vähän tutkittua tietoa saatavilla, ja etenkin sitten verrattuna näihin muihin B12-vitamiinin lähteisiin, niin ei oikein tuntunut asiasta tutkimustietoa löytyvän. Tuossa olen nyt poiminut tämän norjalaisen ruoankäyttökyselyn, josta saatiin viitteitä siitä, että maidon ja maitotuotteiden B12-vitamiinin hyväksikäytettävyys on sitten mahdollisesti parempi kuin muiden eläinperäisten lähteiden, mutta muuta tämmöistä suoraa vertailua näiden eläinperäisten lähteiden välillä en sitten valitettavasti löytänyt. Tuohon on taulukkoon poiminut nyt sitten kaksi in vivo-tutkimusta, jota on tehty käyttäen sikaa mallieläimenä. Eli sikojen ja ihmisten ruoansulatus on varsin samanlainen, niin tässä on sitten ajateltu, että käytetään sitten, tehdään sijalla sitten tätä tutkimusta, jota on sitten ehkä haastavampi tämmöistä asetelmaa ihmisillä tehdä. Ja näissä kahdessa molemmassa tutkimuksessa kontrollina on toiminut tämä B12-vitamiini, ravintolisä, syanokobalamiini, joka on siis se sama muoto, mitä sitten ihmiset voivat tuota pillerimuodossa napsia. Jos näitä kahta tutkimusta nyt ensin tämän syanokobalamiinin suhteen verrataan, niin huomataan, että nämä kaksi tutkimusta eroaa melko paljon sitten tämän syanokobalamiinin hyväksikäytettävyyden suhteenkin. Eli nämä kaksi tutkimusta ei sitten keskenään, eivät ole vertailukelpoisia johtuen sitten siitä tutkimusasetelmasta. Mutta yhtä kaikki niin maito ja maitotuotteet ovat sitten pärjänneet suhteellisen hyvin molemmissa tutkimuksissa sitten tähän syanokobalamiiniin verrattuna. Ja tuosta Dalto-kumppanit 2018 tutkimuksesta ihan itse asiassa mielenkiintoinen havainto sekin, että tämä maitotuotteen muoto myöskin vaikuttaa. Eli tuossa on nyt kaksi erilaista juustoa ollut tuossa tutkimuksessa ja niiden välillä melkoisen iso ero tässä hyväksikäytettävyydessä. Mutta yhteenvetona tästä diasta, maito ja maitotuotteiden B12-vitamiini on siis varsin sopivassa muodossa tähän ihmisravitsemukseen nähden. No miksi sitten lehmien B12-vitamiini, aineenvaihdunta ja maidon B12-vitamiini ylipäätään kiinnostaa juuri nyt? No B12-vitamiini on hyvin mielenkiintoinen ravintoaine, koska se yhdistää ihmis- ja eläinravitsemuksen. Eli kun suurin osa B12-vitamiinista, mitä ihmiset saavat, niin on tosiaan sieltä eläinperäisistä lähteistä, ja se, mitä tällä hetkellä ei saada, niin se on sitten siellä pilleripurkista, niin se, miten me sitten niitä eläimiä, meidän tuotantoeläimiä ruokitaan, vaikuttaa maidon ja lihan B12-vitamiinipitoisuuteen, joka sitten vaikuttaa myöskin siihen ihmisen B12-vitamiinisaantiin. Ja tuossa illan avauksessa kuultiinkin ihmisravitsemuksen osalta B12-vitamiinin tehtäviä, joten niihin en nyt mene sitten sen syvemmälle, vaan tartun tuolta tuohon lehmäpalaseen, joka on nyt sitten sitä omaa osaamistani. Mutta voisin sen verran tässä vielä mainita, eli sekä ihmisillä että meidän tuotantoeläimillä proteiini- ja energia-aineenvaihdunta on sitten se, mihin B12-vitamiini vaikuttaa. Ja lypsylehmää, kun tarkastellaan, niin siellä se poikimakauden terveys on asia, johon B12-vitamiinistatus vaikuttaa. Eli poikimakausi on lehmällä semmoinen ajanjakso, jolloin ihan muutamassa päivässä maitotuotos lisääntyy 0 jopa 150 kiloon päivässä. Eli siellä tapahtuu tosi isoja fysiologisia muutoksia tosi lyhyen aikaikkunan sisällä, joka sitten siihen sitä niin kuin fysiologiaa myöskin haastaa. Ja jos lehmä on sairastuakseen jossain vaiheessa, niin yleensä se tapahtuu juuri tässä poikimakauden aikana, juuri näiden isojen muutosten aikana, jonka vuoksi sitten on todella, todella mielenkiintoinen kysymys se, että jos me voitaisiin B12-vitamiini aineenvaihduntaa paremmin tuntien myöskin tukea tämän eläimen terveyttä. B12-vitamiinilla on myöskin kytkös rehun hyväksikäyttöön ja maitotuotokseen, johon palaan tuossa
seuraavilla dioilla. Mutta hiukan vielä taustatan tätä B-vitamiiniasiaa sillä tavalla, että tuossa vähän reilu 100 vuotta sitten tehtiin tutkimusta nautojen B12-vitamiinisynteesistä, ja silloin tosiaan tehtiin tämä löydös, että nauta pärjää aivan hyvin ilman niiden saamista ravinnosta. Ja tämän tutkimuksen perusteella tehtiin sitten hyvinkin kauaskantoinen johtopäätös, että nauteen B-vitamiinien saannin ja tarpeiden tutkiminen ei ole millään tavalla oleellista. Ja tämä on nyt sitten vaikuttanut myöskin kotieläintieteen tutkimukseen tosi pitkälle. Et oikeastaan vasta viime vuosikymmeninä on sitten tartuttu tähän B-vitamiini- ja B12-vitamiini-aiheeseen tarkemmin, ja sieltä on sitten löytynyt tosi mielenkiintoisia yhteyksiä. Ja nykyään tiedetään, että tämmöinen subkliininen B12-vitamiinien folaatin puute on tosiaan mahdollista lypsylehmillä, vaikka niiden energian ja muiden ravintoaineiden tarve täyttyisi. Ja sen lisäksi tiedetään, että kun sinne lehmälle annostellaan sitä B12-vitamiineja ja folaattia joko erikseen tai yhtä aikaa, niin sillä voidaan myöskin maitotuotosta lisätä ilman, että se rehun syönti ja kudosvarojen käyttö muuttuu. Ja tällöin se lisääntynyt tuotos on siis seurausta siitä, että se eläin pystyy käyttämään tehokkaammin hyväkseen ne ravintoaineet, mitä sieltä rehusta sitten saa. No, tällä ja seuraavalla dialla on nostanut sitten kaksi tosi kiehtovaa B12-vitamiinin aineenvaihduntareittiä. Nämä on melkoisia härveleitä, enkä aio niitä käydä sen tarkemmin läpi. Mutta tähän kuvaajaan, joka kuvastaa siis yhden hiilen aineenvaihduntaa, niin on tuon B12-vitamiinin tuonne keskelle ympyröinyt punaisella. Ja yhden hiilen aineenvaihduntahan tarkoittaa suomeksi sanottuna sitä, että erilaisiin yhdisteisiin liitetään metyyliryhmiä. Ja metyyli on siis yhden hiilen ja kolmen vedyn muodostama tällainen elementti. Ja tätä sitten pyöritellään tässä kokonaisuudessa. Ja kun tuli puheeksi tämä ravintoaineiden hyväksikäyttö, niin tähän on sitten toisena korostanut metioniinin, joka on äärimmäisen kiehtova aminohappo näin kotieläintuotannon kontekstissa, koska ainakin maidon tuotannossa se on usein ensimmäisenä sitä maitotuotosta rajoittava aminohappo, ja on tosi kutkuttava yhteys tässä B12-vitamiinin ja metioniinin välillä. Eli eläinten ruokintaa, lypsylehmien ruokintaa voidaan sitten tuolla metioniinilla täydentää, mutta sitten kun siinä on tämä B12 ja metioniinin yhteys, niin se avaa aivan uudenlaisia näkökulmia sitten tähän ravitsemuksen täydentämiseen. No, toinen todella kiehtova aineenvaihduntareitti näin märehtiäkontekstissa on B12-vitamiinin ja propionihapon yhteys. Eli pötsimikrobit siellä pötsissä muodostaa propionihappoa, joka on märehtiän tärkein glukoosin lähde. Eli siinä, missä ihmiset ja muut yksimahaiset, niiltä imeytyy verenkiertoon suoraan glukoosia ruoansulatuskanavasta, niin märehtiöillä sitten se on se propionihappo, joka sitten muodostuu, josta muodostuu sitten myöhemmin glukoosia. Eli tosiaan propionihappo on tosiaan se energianlähde, ja propionihappoa muodostava ensyymi tarvitsee puolestaan toimijakseen B12-vitamiinia. Ja tässä on todella kiehtova yhteys ympäristöpäästöihin, paitsi tähän niin kuin energiavaihduntaan, niin myöskin ympäristöpäästöihin, sillä propionihappo toimii pötsissä vetynieluna. Eli tässä kuvassa, joka nyt näkyy harmittavan pienenä, niin siellä on vaaleansinisellä noita vetyatomeita, joita tämä propionihapon muodostus sitten ikään kuin syö. Tällä on sitten suora vaikutus sinne pötsin metaanin muodostukseen. Eli metaani ja märehtiöt yleensä muodostavat sen takia, että niiden täytyy päästä eroon tuosta vedystä. Ja propionihappo sitten toimii tämmöisenä vetynieluna siellä, ja sitä kautta sitten vähentää sitä metaanin muodostumisen tarvetta.
Eli tämmöinenkin yhteys B12-vitamiinilla on. No, meidän nykyiset ja vasta päivitetyt pohjoismaiset ravitsemussuositukset ohjaa melko vahvastikin sitten siihen, että eläinperäisten tuotteiden kulutusta tulisi vähentää. Ja tämä on terveyssyistä aivan niin kuin perusteltuakin. Samaan aikaan kuitenkin tulisi muistaa se, että eläinperäiset tuotteet on kuitenkin sitten tärkeitä kriittisten ravintoaineiden lähteitä. B12-vitamiinin lisäksi esimerkiksi jodi on sellainen, jota saadaan paljon eläinperäisistä tuotteista. Ja tämmöistä yhtälöä, kun tarkastelee näin kotieläintieteilijän näkökulmasta, niin tulee mieleen sellainen kysymys, että voitaisiinko me vaikuttaa eläintuotteiden ravintoainekoostumukseen, jolloin sitten hypoteettisesti sama määrä ravintoainetta voitaisiin saada pienemmästä määrästä tuotetta. Et voisiko tällainen olla mahdollista? Ja jotta tämä olisi mahdollista, niin siinä ravintoainekoostumuksessa täytyy tietenkin olla jotain vaihtelua, jotta siihen ylipäätään olisi teoreettisesti mahdollista pyrkiä vaikuttamaan. Ja maidon B12-vitamiinipitoisuudessa tosiaan esiintyy hyvinkin laajaa luontaista vaihtelua. Eli tässä on nyt sekä pohjoisamerikkalaista dataa että sitten suomalaista dataa kuvassa näkyvillä. Ja vasemmanpuolimmaisessa kuvassa näkyy pohjoisamerikkalaisilta maatiloilta se tilatason vaihtelu maidon B12-vitamiinipitoisuudessa. Ja sitten keskimmäinen ja oikeanpuolimmainen kuva ja puolestaan kuvaa sitten sitä lehmätason vaihtelua. Eli tuossa on sitten näkyy miten maidon B12-vitamiinipitoisuus kehittyy maidon tuotantokauden edetessä ja sitten mitenkä sitten siellä yksittäiset lehmät tai havainnot sitten vaihtelee. Joten melkoisen laajaa vaihtelua siellä esiintyy ja näihin kaikkiin kuvaajiin olen nyt sitten merkinnyt tuolta Finelin elintarvikkeiden koostumustietopankista löytyvä maidon B12-vitamiinipitoisuus 0,4 mikrogrammaa 100 grammassa, niin tästä nyt niin kuin nähdään, että miten laajaa se vaihtelu siellä sitten tosiaan on. Ja tähän on nyt vielä tämän oman datani kautta pyrkinyt havainnollistamaan, että mitä tämä nyt sitten ihan käytännössä tarkoittaa sille saannille. Eli minun aineistossani maidon B12-vitamiinin minimipitoisuus oli vähän reilu 1 nanogrammaa grammassa ja sitten maksimi oli tuolla lähellä 7. Niin jos sitten tämän skaalaa siihen, että kuinka paljon saadaan yhdestä maitolasillisesta B12-vitamiinia, niin minimitasolla se on noin 8% päivittäisestä saantisuosituksesta ja maksimitasolla yli 40. Eli tosi iso merkitys on sillä, että mikä se on se maidon B12-vitamiini sitten siellä todellisuudessa. No mitkä tekijät vaikuttavat maidon B12-vitamiinin pitoisuuteen, niin tämä on vähän semmoinen musta laatikko. Eli me tiedetään, että pötsi on se elementti, jossa mikrobit muodostavat B12-vitamiinia, mutta me ei ihan täysin ymmärretä, että miten se siellä tapahtuu. Eli me ei esimerkiksi tiedetä, että mikä on se mikrobi tai mikrobikoostumus, joka sitten edistää B12-vitamiinin muodostusta pötsissä. Me tiedetään, että prevotellasuvun bakteerit on yhteydessä suuriin B12-vitamiinipitoisuuksiin pötsissä, mutta tämä pöpö itsessään ei sitä B12-vitamiinia tuota. Sen lisäksi me tiedetään joukko mikrobisukuja, jotka on yhteydessä pieniin B12-vitamiinipitoisuuksiin. Mutta tämän tarkempaa tietoa meillä ei ole siitä, että mitkä on ne mikrobit siellä pötsissä, jotka tämän koko homman tekevät. Sen lisäksi tiedetään, että maitotuotos ja maidon rasva- ja proteiinipitoisuus vaikuttaa B12-vitamiiniin. Eli rasva, proteiini ja B12-vitamiini kehittyy samalla tavalla siellä lypsykauden aikana. Sen lisäksi me tiedetään, että ruokinta vaikuttaa. Eli tämän B12-vitamiinipitoisuuden suhteen kuitu ja tärkkelys on sitten ne oleellisemmalta tuntuvat ravintoaineet, jotka siihen B12-vitamiinin muodostukseen vaikuttaa. Eli kuitupitoisuus yleensä lisää,
tärkkelyspitoisuus yleensä pienentää. B12 koboltti on se keskusatomi, jonka vuoksi sitten myöskin koboltin saantia on tutkittu tämän B12-vitamiinin suhteen ja on havaittu, että joissain tutkimuksissa ruokinnan kobolttipitoisuuden lisääminen lisää B12 ja joissakin sitten taas ei. Maidon B12-vitamiini on myöskin periytyvä ominaisuus, jolla on ihan kohtuullinen periytyvyysaste. Eli teoriassa, jos me oltaisiin kiinnostuneita jalostamaan meidän lypsylehmäaineistoa maidon B12-vitamiinipitoisuuden suhteen, niin se olisi ainakin teoriassa mahdollista. No miten tämä kaikki nyt sit liittyy palkokasveihin, jotka on tämän luentosarjan pääaihe? No tämä liittyy sen kautta, että nämä palkokasvirehut eroaa koostumukseltaan jonkin verran näistä tavanomaisista rehuista. Eli esimerkiksi apilasäilörehussa on tyypillisesti vähemmän kuitua ja erilaista kuitua kuin nurmisäilörehuissa. Ja sen lisäksi palkokasvien siemenissä on sitten runsaasti tärkkelystä, toisin kuin rypsissä, joka on sitten se tavallisin valkuaisrehu suomalaisten lypsylehmien ruokinnassa. No ihan näin suoraviivasta tämä ei nyt sitten kuitenkaan ole, kun me muutetaan siellä ruokinnassa yhtä komponenttia, niin siinä samalla kaikki muukin sitten liikkuu. Eli esimerkiksi jos sinne hernettä tai härkäpapua laitetaan, jossa on siis sitä tärkkelystä, niin samalla sitten se korvaa sitten viljan tärkkelystä ja kokonaisuudessa sitten se tärkkelyksen saanti ei välttämättä niin rajusti muutu. Mutta joka tapauksessa on tosi mielenkiintoista esittää kysymys, että miten sitten tämä palkokasvien lisääminen ruokintaan vaikuttaa maidon B12-vitamiinipitoisuuteen. Tätä me ollaan nyt sitten tutkittu Leg4Life-aineistoa käyttäen. Eli mulla oli jo kaikki data 3 ruokintakokeesta, mitä ollaan nyt tässä Leg4Life-hankkeessa tehty täällä Viikissä. Ja mulla oli 169 eri parametriä, joiden yhteyttä maidon B12-vitamiinipitoisuuteen sitten tutkittiin. Ja korrelaatio- ja regressioanalyyseissa sitten havaittiin, että vahvin yhteys maidon B12-vitamiinipitoisuuteen löytyi tuolta maidon tuotantokauden vaiheesta, maidon koostumuksesta ja plasman insuliinipitoisuudesta. Ja ainakin nämä maidon tuotantoa koskevat 3 parametria on kyllä niin kuin linjassa kirjallisuuden mukaan. Ja tämä plasman insulin taas on niin kuin sieltä energia-aineenvaihduntaa kuvaava parametri, joka on kyllä tosi, tosi kiehtova ja mielenkiintoista penkoa sitä lisää, koska siellä ne yhteydet oli, niitä ei ollut kovin helppo ymmärtää, sanotaan näin. Eli vaatii vähän aivojumppaa itseltäkin ymmärtää, että mitä siellä itse asiassa tapahtuu. Mutta joka tapauksessa nämä parametrit selitti noin 60% maidon B12-vitamiinipitoisuuden vaihtelusta. Ja mikä oli yllättävää, niin näillä ruokinnallisilla tekijöillä olikin aika heikko yhteys sinne maidon B12-vitamiinipitoisuuteen. Eli siellä se rehustus, sillä ei ollut sitten vaikutusta siihen maidon B12. Mutta kovin helpolla en ole valmis hylkäämään tätä ajatusta siitä, että ruokinnalla voidaan vaikuttaa, koska tämä aineisto oli tosi pieni ja myöskin tässä ruokinnassa tämä karkea rehu-väkirehu-suhde vaihteli aika vähäisen, eli sitä kautta myöskin se ruokinnan kuitutärkkelyspitoisuus vaihteli suhteellisen vähäisen. No sitten tässä esitykseni loppupuolella hiukan nyt ehkä spekuloinkin, että mitä sitten tapahtuu maidon B12-vitamiinille kestävyyssiirtymässä. Tähän ei ole ollenkaan helppo vastata, sillä tämä kestävyyssiirtymä voi tarkoittaa aivan äärimmäisen montaa eri asiaa konkreettisesti siellä maidon tuotannossa. Eli se riippuu todella paljon sitten siitä, että mitkä on ne tilastason ratkaisut, mitä tehdään. Eli tämä nyt on niin kuin hyvinkin spekulatiivinen tämä minun seuraava diani, koska tutkimustietoa asiasta ei ole. Oikeastaan niin kuin riippuu tosi paljon siitä esimerkiksi, että miten tämä ruokinnan karkearehu-väkirehu-suhde kehittyy.
Tähän nyt on kaksi hypoteettista skenaariota nyt laittanut, eli jos me halutaan maksimoida ruokaturvaa ja minimoida rehuruokakilpailua, niin silloin se voisi esimerkiksi tarkoittaa käytännössä sitä, että siellä ruokinnassa on enemmän karkea rehua ja enemmän elintarviketeollisuuden sivuvirtoja, joten sitä kautta sitten mahdollisesti enemmän kuitua ja vähemmän tärkkelystä. Ja niin kuin tuossa ollaan aikaisemmilla dioilla havaittu, niin tämä voisi sitten suosia B12-vitamiinin muodostusta pötsissä. Mutta samaan aikaan tiedetään, että tämmöinen ruokinta, jossa on enemmän karkea rehua ja enemmän kuitua, vähemmän tärkkelystä, niin se sitten yleensä myöskin suosii sitä pötsin metaanin tuotannon lisääntymistä. No sitten onkin tähän toiseksi skenaarioksi ottanut tämän pötsin metaanin tuotannon vähentämisen, joka on tietenkin sen hiilijalanjäljen kannalta oleellinen parametri, johon vaikuttaa, niin silloin siellä ruokinnassa taas korostuu se ruokinnan laatu ja tasapaino. Silloin on tärkeää ylläpitää tota hyvää maitotuotosta, ja ollaan sitten myöskin tämä riittävä väkirehustus siellä on sitten monesti oleellista. Tällöin taas ruokinnassa voi olla vähemmän kuitua ja enemmän tärkkelystä. Tällöin sitten tämä ainakin teoriassa B12-vitamiinin muodostus voisi vähentyä, mutta nyt haluan nyt korostaa näitä kysymysmerkkejä täällä. Tutkimustietoa tällaisesta ei ole, eli tämä nyt on aivan hyvinkin spekulatiivinen lähestymistapa. No sen lisäksi kestävyyssiirtymä voi tarkoittaa sitä, että pötsin metaanin tuotantoa pyritään vähentämään entisestään erilaisilla rehun lisäaineilla. Ja yksi esimerkki näistä on rasvan lisääminen sinne ruokintaan. Ja jos ruokintaan lisätään kovin paljon sitä rasvaa, niin sillä voi olla sitten kuidun sulatusta heikentävä vaikutus. Ja koska B12-vitamiinilla on yhteys sinne kuidun sulatukseen, niin ainakin hypoteettisesti teoriassa tällä voisi olla jonkinlainen negatiivinen vaikutus sinne B12. Mutta jälleen kerran korostan, tutkimustietoa ei ole. Tuossa on sitten toisena lisäaineena, olen nostanut tuohon tämmöisen 3-nitrooksypropanolin, eli lyhyemmin 3-nopin, joka on hyväksytty rehun lisäaine käyttöön EU:ssa, jota Suomessakin tutkitaan. Ja silloin saatu aika niin kuin, todella lupaavia vaikutuksia sitten tuonne pötsin metaanin tuotantoon. Ja tämän yhteyttä maidon B12-vitamiiniin on tutkittu tasan yhdessä ainoassa tutkimuksessa koko maailmassa. Ja tässä tanskalaisessa tutkimuksessa sitten havaittiin, että maidon B12-vitamiinipitoisuus lisääntyi. Mutta tosiaan tämä on nyt yksi ainoa tutkimus, nämä 3-nopinkin vaikutukset voi erota tosi paljon riippuen siitä, miten se ruokinta toteutetaan. Ja kolmantena on tuohon nyt nostanut vielä tämän itse B12-vitamiinin. Eli tämmöisessä in vitro laboratoriotutkimuksessa sitten havaittiin, että kun pötsifermentaatiossa oli mukana enemmän B12-vitamiinia, niin se itse asiassa pienensi sitä pötsin metaanin muodostusta yhtä paljon kuin tämä 3-noppi. Ja 3-nopin ja B12-vitamiinin lisällä ei sitten havaittu mitään kumuloituvaa vaikutusta. Eli yhtä kaikki niin tämä B12-vitamiinin ainevahdunta on sekä niin kuin sieltä eläimen fysiologian ja ravitsemuksen ravintoaineiden saannin maitotuotokseen, että sitten ympäristövaikutusten kannalta aika niin kuin kutkuttava kysymys, ja tästä ei niin kuin kovin paljon tiedetä, ja sen vuoksi minunkin esityksessäni nyt hyvin paljon kysymysmerkkiä vilisi. Lopetan tämän mun esityksen nyt tällaiseen ajatukseen, että kun me toteutetaan sitä kestävyyssiirtymää eläintuotannossa, niin silloin ei ole oleellista pelkästään tarkastella niitä ympäristövaikutuksia, vaan samaan aikaan tulisi miettiä myöskin sitä, että mitä sitten niille eläintuotteiden ravitsemukselliselle laadulle tapahtuu. Mutta näiden tekijöiden yhdysvaikutuksia tunnetaan aivan äärimmäisen huonosti, ja tästä kaivattaisiin paljon lisää tietoa. Ja kiitän nyt omalta osaltani mielenkiinnosta tätä aihetta kohtaan, ja toivottavasti tästä vielä
herää paljon tätä kysymyksiä tämän illan aikana. Niin kiitos. Kiitos Marjukka erittäin mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Meillä ei taida olla yleisökysymyksiä tällä hetkellä, niin nythän mulla onkin hyvä mahdollisuus kysyä tosiaan, että mainitsit tuon elintarviketeollisuuden sivuvirtojen hyödyntämisen siellä. Eli toki sitten jos ajatellaan tämmöisen ruokahävikin niin kuin hierarkian mukaisesti, niin aina toki ensisijaisesti olisi parasta, että saataisiin se ihmisravinnoksi tarkoitettu niin kuin ihmisravinnoksi, mutta toki sitten myös kun niitä sivuvirtoja jalostetaan, niin siitä saattaa tulla taas uusi sivuvirta, joka ehkä voisi sitten soveltua tällaiseen tarkoitukseen, niin oletko miettinyt tarkemmin sitä, että minkälaiset sivuvirrat erityisesti voisi soveltua tällaiseen ruokintatarkoitukseen? No siis mehän käytetään jo tosi paljon elintarviketeollisuuden sivuvirtoja eläinten ruokinnassa. Että tuossa mun esityksessä mainitsin nyt esimerkiksi rypsirauheen, joka on yksi sellainen. Ja sitten toki, jos meidän palkokasvien tuotanto sitten lisääntyy, niin monestihan niitä ei pelkästään syödä sellaisenaan, vaan jotenkin jalostettuna ja prosessoituna, niin sieltä syntyy myöskin monenlaisia sivuvirtoja, mutta oikeastaan niin kun, mistä vaan elintarviketeollisuudesta voi syntyä sitten sitä sivuvirtaa, jonka sitten eläimet voivat tosiaan käyttää. Eli tosiaan niin kuin mainitsit tämän hierarkian, en muista millä nimellä se nyt kulki, mutta tosiaan siellä on ihmiset ylimmällä tasolla, eli tulisi priorisoida sitä ihmiskäyttöä suoraan, mutta heti toisella tasolla on sitten eläimet. Joo. Eli jos niin kun ihmiset eivät joko halua tai pysty sitä hyödyntämään suoraan, niin sitten eläimet on sitten se toinen ja vasta viimeisenä on sitten se, että se poltetaan energiaksi. Joo, ja ehkä vielä ei ole ihan sitten tarkkaan määriteltävissä, että ajatellaan tätä B12-vitamiinia, että mikä olisi se ihan optimaalisin sivuvirta. Ei. Joo, ei, tarvitaan lisää tutkimusta. Joo, siis kyllä, koska koko B12-vitamiinitutkimus tässä niin kuin maidon tuotanto- tai eläinten ruokintakontekstissa on niin kovin tuore asia, koska me ollaan vuosikymmenet tosiaan ajateltu, että se ei ole millään tavalla oleellista ja millään tavalla relevanttia, mutta sitten mitä enemmän ymmärretään sitten niistä fysiologisista prosessoista ja aineenvaihduntareiteistä, niin siellä onkin sitten todella niin kuin sarvet itselläkin tutkittavaa syy. Riittää. Kyllä. Mahtavaa. Hyvä. Jatketaan hei tätä keskustelua sitten vielä illan päätteeksi, mutta siirrytään nyt seuraavaan esitykseen. Eli nyt meillä on mielenkiintoinen esitys. Elintarvikekemian emeritusprofessori Vieno Piironen tulee kertomaan meille uudesta menetelmästä, jolla on mahdollista lisätä B12-vitamiinia kasvipohjaisiin tuotteisiin. Ole hyvä, Vieno. Hyvää iltaa tai iltapäivää. Minun tarkoitukseni on kertoa, millaisia tutkimusvaiheita tarvittiin, kun edettiin B12-vitamiini tutkimusideasta tuloksiin, jotka voivat toimia sovellusten pohjana. Taustalla meillä oli yleinen kiinnostuksemme vitamiinien luontaiseen rikastamiseen elintarvikkeissa. Olimme erityisesti yrittäneet suurentaa folaatin pitoisuuksia, koska sen saanti yleensä jää alle suositusten. Ja koska folaatti ja B12 linkkautuvat toisiinsa elimistössämme, oli aika loogista edetä B12-tutkimuksiin. Ja kasviperäisten ruokavalioiden merkityksen korostaminen lisäsi tämän tutkimuksen tarvetta. Ja niinpä jo reilusti yli 10 vuotta sitten saimme ensimmäiset Suomen Akatemian rahoittamat hankkeet, joissa oli mukana myös B12. Ajattelin kertoa tässä tämän dian mukaisista tutkimuskysymyksistä. Miten mitata B12-tuotto luotettavasti, kun sitä tuotetaan sinne elintarvikkeeseen? Sitten valitun bakteerin keskeisten ominaisuuksien tutkiminen, että saadaan tehokas tuotto elintarvikeympäristössä. Miten voidaan hyödyntää mikrobien yhteispeliä? Onko se tuotettu vitamiini pysyvä ja onko se ihmisen hyödynnettävissä? Tarvittiin perustutkimusta ja soveltavampaa tutkimusta. Hieman taustaa tästä kiehtovasta vitamiinista. Lähtökohta meillä siis oli B12-vitamiinien tuottaminen elintarvikkeeseen osana sen valmistusprosessia,
mikrobien avulla eli fermentaatiolla. Toki B12-vitamiinia voisi lisätä valmisteena, mutta meitä kiehtoi tämmöinen luontainen rikastaminen, joka voisi tuoda samalla muitakin myönteisiä vaikutuksia. Yksinkertaistetusti voisimme ottaa vaikka härkäpapujauhoa, vettä, valitun bakteerin, antaa bakteerin kasvaa ja sitten valitun ajan päästä käyttää sen muokkautuneen materiaalin osana vaikkapa leipää. Tämä tutkimus, josta kerron, ei olisi ollut mahdollista, ellei mukana olisi ollut joukko hyvin monien eri alojen edustajia, koska tämän kautta sitten päästiin tekemään paitsi syvällistä perustutkimusta, myös tutkimusta kohti sovelluksia. Näytän vielä B12-vitamiinin rakenteen. Haluan korostaa tiettyjä seikkoja siinä. Siellä on keskellä, kuten äsken Marjukka jo totesi, kobolttioni. Siihen liittyy niin sanottu ylempi ligandi, jonka 4 vaihtoehtoa on tuolla oikealla. Ne ovat meille aika lailla saman merkityksellisiä kaikki. Oleellista kuitenkin on, että alempana ligandina tuo sininen boksi alhaalla on oltava yhdisteen, jota kutsun lyhyellä nimellä DMPI. Vain se muoto on meille aktiivinen. Bakteerit tuottavat kuitenkin monenlaisia alempia ligandeja. Jos siellä on adeniini, me puhutaan pseudo-B12-vitamiinista, jota muun muassa maitohappobakteerit tuottavat. Koska B12 imeytymiseen liittyvä sisäinen tekijä elimistössämme ei sido pseudomuotoa, se ei ole hyödynnettävissä, se ei imeydy. Keinomme fermentaatio on erittäin perinteinen tapa valmistaa elintarvikkeita, kestävä tuotantotapa. Myös lääketeollisuudessa B12 tehdään mikrobien avulla yleensä, koska kemiallinen synteesi on niin kallis ja monivaiheinen. Siellä voidaan kuitenkin käyttää monia bakteereja, mahdollisesti muokattuja bakteereja, lisätä kasvua ja tuottoa edistäviä kemikaaleja. Me halusimme kuitenkin valita bakteerin, joka on jo valmiiksi hyväksytty elintarvikekäyttöön, Propionibacterium freudenreichiin, jota on perinteisesti käytetty emmental-tyyppiseen juuston valmistuksessa ja jolla on niin sanottu GRAS-status, eli se on hyväksytty turvalliseksi elintarvikekäyttöön. Ensimmäinen varsinainen teemani on sitten B12-vitamiinipitoisuuden analysointi. Miten me tutkimme luotettavasti, paljonko olemme tuottaneet B12-vitamiinia? Voi tuntua hyvin itsestäänselvältä teemalta, mutta nostan tämän esiin sen takia, että kun luetaan B12-artikkeleja, on todella kiinnitettävä huomiota menetelmään. Kaikissa tuottoa käsittelevissä artikkelissa ei suinkaan ole käytetty luotettavaa menetelmää. Perinteisesti mittaus on tehty mikrobiologisella menetelmällä, joka perustuu testibakteerin kasvuun. Se nähdään sameutena ja voidaan mitata. Tämä menetelmä antaa vasteen muillekin yhdisteille ja myös vaikkapa sille pseudomuodolle, eli yliarvio. Myöskään uudemmat kromatografiset menetelmät eivät automaattisesti anna hyvää tulosta. Tarvitaan asianmukaiset puhdistus-, kosetrointivaiheet, hyvä erotuskyky. Massaspektroskopia tuo luotettavuutta tunnistukseen, mutta kvantitoinnissa eli pitoisuuden määrityksessä on isoja haasteita. Eli näitäkin uudempia menetelmiä käytettäessä kannattaa todella arvioida käytetyn menetelmän toimivuutta. Maitohappobakteerien sanotaan erässä artikkelissa tekevän aktiivista muotoa. Meidän mielestämme sitä ei ollut osoitettu ja niinpä kirjoitimme vastineen yhteen artikkeliin. Tunnistus on todella tärkeää. 2 esimerkkiä näistä menetelmistä ja niiden toimivuudesta. Tässä meillä oli 2 uutetta, johon olimme tuottaneet B12-vitamiinia. Mikrobiologinen menetelmä MBA, siniset pylväät, antoi suuremman tuloksen kuin kromatografinen, eli oranssit pylväät. Normaali yliarviointi, mikä tulee vastaan hyvin usein. Tämä toinen esimerkki on pahempi.
Kansainväliselle vertailunäytteelle saimme mikrobiologisella menetelmällä hieman suuremman tuloksen kuin kromatografisella normaali yliarviointi. Eräälle fermentoidulle meille toimitetulle näytteelle saimme mikrobiologisella menetelmällä sellaisen tuloksen, että se on hyvä P12-lähde. Kromatografinen menetelmä yhdistettynä massaspektroskopiaan kertoi, että siinä ei ole lainkaan aktiivista muotoa. Eli tunnistus on todella tärkeä. Propionibacterium Freudenreichin ominaisuudet tunnettiin itse asiassa aika huonosti, ainakin verrattuna maitohappobakteereihin. Ja niinpä halusimme tutkia näitä ominaisuuksia, jotta voidaan taata elintarvikeraaka-aineissa ja elintarvikeolosuhteissa riittävä tuotto. Tarvittiin perustutkimusta erityisesti P12 synteesimekanismista ja sen säätelystä. Pekka Varmasen johtavana määritimme ensiksi 20 kannan koko genomin. Niissä ei kovin suuria eroja havaittu. Käytännössä toiminta, niiden käyttäytyminen on kuitenkin eronnut jossain määrin. Näytimme, että ympäristöolosuhteet, kuten pH ja happi, vaikuttavat erittäin paljon synteesiin. Ja erityinen paino meillä oli DMPI:n synteesissä, se tapahtuu riboflaviinista. Osoitimme, että siellä toimiva fuusioentsyymi, jossa tuon DMPI:n synteesi ja sitten aktivointi semmoiseen muotoon, että se voi liittyä siihen P12-rakenteeseen. Kun nämä ovat saman entsyymin aktiivisuuksina, niin se suosii aktiiviseen P12-tuottoa pseudomuodon kustannuksella. Happea koskeva tutkimus oli erittäin tärkeää. Bakteeriamme on pidetty anaerobisissa olosuhteissa viihtyvänä, mutta happea tarvitaan DMPI:n synteisiin. Ja miten happi sitten vaikuttaa biomassan tuottoon, aineenvaihduntatuotteiden muodostumiseen, geenien ilmentymiseen ja solun fysiologiaan? Ne oli kaikki tärkeitä aiheita tutkittavaksi, jotta päästään hyvin sovelluksiin. Alhaalla on uuden artikkelimme otsikko ja oikealla tämmöinen graafinen kuvaus tästä hyvin monivaiheisesta ja haastavasta tutkimuksesta. Tiivistäen voidaan sanoa, että P12 ja pseudomuodon tuotantomäärät muuttuvat dramaattisesti hapemäärän mukaan. Eli tämäkin tekee pseudomuotoa riippuen olosuhteista. Ja toisaalta, että kasvun kannalta paras happitaso ei olekaan paras vitamiinituoton kannalta. Silloin synteesi itse asiassa siirtyy mielenkiintoisesti hemintuotantoon. Elintarvikematriisissa on toki sitten monia muita vaikuttavia tekijöitä, sokerit, muut hiilenlähteet, DMPI:n synteisiin vaikuttavat vitamiinit ja niin edelleen. Otan kuitenkin vain yhden esimerkin, koboltin. Kun se on siellä molekyylin keskellä, niin sitä tietenkin tarvitaan synteesissä. Tämä pieni kuva kertoo, että kun kobolttia lisättiin kobolttikloridina pieniä määriä, nämä on elintarvikkeessa esiintyviä pieniä määriä, niin P12-tuotto nopeutui paljon. Me emme kuitenkaan voi lisätä kobolttia elintarvikkeisiin. Joudumme katsomaan valmistusaineita ja tässä tapauksessa vertasimme elintarvikelaatuista hiivauutetta ja sekin tuki hyvin P12-tuottoa. No pärjääkö propionibacteri yksin vai haluaisitko se kaverin? Mitä etua tästä kaverista olisi? P12-vitamiinia voi tuottaa tämän propionibacterin kanssa niin, että ei käytä mitään muuta bakteeria rinnalla, kun sen kasvimatriisin omat eli endogeeniset bakteerit pidetään kurissa kuumentamalla tai jollakin muulla tavalla. Silloin voidaan saada hyvä tuotto, mutta toki kaikki käsittelyt lisäävät hintaa. Ja matriisissa voi tulla sellaisia muutoksia, jotka ei ehkä olekaan sovelluksen kannalta hyviä. Tässä kuitenkin kaksi esimerkkiä, joissa käytettiin vain propionibakteeria, ja nämä ovat molemmat viljamatriisissa. Usein on kuitenkin eduksi ottaa kaveri mukaan.
Maitohappobakteerit laskevat pH:ta, lisäävät happamuutta ja se estää haitallisten bakteerien kasvua. Eli ne lisäävät elintarvikkeiden mikrobiologista turvallisuutta. Tämä kuitenkin tuo uuden optimointitarpeen. Nimittäin jos pH laskee nopeasti, B12 ei muodostu, tämä meidän bakteerimme on sen verran hidas. Ja kuva kertoo, että kun meillä oli härkäpapujauho ja jossa kanssa bakteerina oli Levi Lactobacillus brevis, niin kun sen siirrostustaso suureni, B12-tuotto pieneni selvästi. Eli jälleen kompromissin haku, turvallisuus versus tuottotaso. Toki ne kaverimikrobit voi tuoda monia muitakin etuja, mutta otin vain kaksi tässä esiin. Maitohappobakteerit tuottaa maitohappoa, jota probionappobakteerit voi käyttää. Tempen valmistuksessa käytettävät homeet, monia metaboliitteja. Eli se toinen mikrobi voi tukea siellä probionappobakteerin kasvua. Toinen esimerkki, jonka otin palkokasvimaailmasta, oli antinutrientien poisto. Raffinoosi, oligosakkaridit, raffinoosi, stakyoosi, verbaskoosi aiheuttavat osalle meistä pahojakin vatsavaivoja, koska ne eivät pilkkoudu ylemmässä ruoansulatuskanavassa. Härkäpavun visiini ja konvisiini ovat osalle, pienelle osalle meistä toksisia. Ja näiden molempien pitoisuuksia voidaan pienentää merkittävästi tässä fermentaatiossa. Ja muillekin antinutrientille voidaan saada hyviä vaikutuksia. Kuvassa on samat kaksi bakteeria kuin edellisessä kuvassa ja tässä kokeessa raffinoosi oligosakkariden kokonaispitoisuus pieneni härkäpavussa noin 90% tai lähes 90% ja visiini ja konvisiinikin poistuivat hyvin suurelta osin. Sitten elintarvikesovelluksista. Kun elintarvikkeisiin tuotetaan B12-vitamiinia, niin sen tietenkin täytyy säilyä siellä tuhoutumatta, olla stabiili. Ja tässä kaksi esimerkkiä. Kun tuotimme B12-vitamiinia ja käytimme sen matriisin märkäekstruusiossa liha-analogin lihankaltaisen tuotteen muodostamiseen, emme menettäneet B12-vitamiinia. Myös leivonnassa se oli varsin stabiili. Se oli yhtä stabiili kuin synteettinen syanomuoto. Luontaiset muodot muutetaan usein lääketeollisuudessa syanomuodoksi, koska se on pysyvin näistä muodoista. Ja tuotettu muoto oli pysyvämpää kuin jos luontaista muotoa lisättiin valmisteena. Itse asiassa hiivataikinaleivonnassa emme menettäneet B12, hapajuurileivonnassa hieman. Ja päättelimme, että kun vitamiini pysytään bakteerin soluissa, kunnes solurakenne hajoaa, niin se suojaa B12. Ja sitten näistä sovelluksista tai piloteista. Olemme osoittaneet, että vilja- ja palkokasvimatriiseissa ja itse asiassa myös pseudoviljoissa, jauhot, lese, proteiinikonsentraatti, sivuvirrat, voidaan tuottaa sellaisia tasoja B12-vitamiinia, että kun se fermentoitu materiaali käytetään osana elintarviketta, jolloin ne muut komponentit laimentaa, niin silti siellä lopputuotteessa on ravitsemuksellisesti merkittävät pitoisuudet. Kun se lisäystaso, fermentoidun materiaalin lisäystaso on sellainen, että tuotteen ominaisuudet säilyvät. Tarkoitan siis aistittavaa laatua ja vaikkapa rakennetta. Olosuhteet näissä eri sovelluksissa on vaihdelleet. Maitohappobakteeri on ollut mukana muissa, paitsi tempessä tietenkin homeet. Ja tuotto-olosuhteena on ollut niin sanottu mikroaerofiilinen tilanne, eli hieman happea koko ajan. Nämä tuotteet tässä on sellaisia, että ensimmäinen on ingredienttityyppinen, eli jauhe. Sen pitoisuus siis laimenisi, kun sitä käytetään. Ja nämä muut tällaisia valmiita prototyyppejä. Nämä pitoisuudet on merkittäviä, kun verrataan pohjoismaiseen suositukseen vaikkapa, mutta toisaalta haluan korostaa, että ei nämä ole vielä viimeisen päälle optimoituja, vaan optimoinnulla voisi päästä eteenpäin,
mutta sitten tullaan minusta tuotekehitysmaailmaan, että pitäisi katsoa juuri niissä omissa olosuhteissa ja peilaten sitten, minkälaisen aistettavan laadun ja rakenteen haluaa. No viimeinen kysymys, joka linkkaa tämän esityksen seuraavaan, on sitten, että saammeko me sen tuotetun P12 sitten irti elimistössämme? Muutenhan tällä ei ole hirveän paljon järkeä tällä hommalla. Me olemme käyttäneet kansainvälisesti standardoitua in vitro-mallia, jossa on siis suuvaihe, mahavaihe ja ohutsuolivaihe. Kussakin lisätään asianmukaiset ensyymit, muut kemikaalit, säädetään pH ja tarkoituksena on katsoa, että miten hyvin P12 vapautuu ruoasta, miten paljon sitä on vapaana ohutsuolessa, jotta se voisi imeytyä. Ja myös samalla sen pysyvyyttä, että se ei tuhoudu. Mutta imeytymistä tämä ei mittaa. Siihen tarvitaan Anna-Marian menetelmät. Olemme katsoneet tällä mallilla erilaisia elintarvikkeita. Tässä vain pari esimerkkiä. Muuten laajemminkin olemme tutkineet. Ja tämä esimerkki näytti, että tässä on pasta, johon oli lisätty suoraan fermentoitua materiaalia ja käytetty sitten ekstruusiota. P12 irtosi hyvin. Se irtosi hyvin myös leivästä ja yhtä hyvin kuin leipään lisätty synteettinen syanomuoto. Ja päättelimmekin, että tällaisista tuotteista, joiden valmistukseen liittyy kuumennus ja sekoitus, niin P12 irtoaa. Lisätutkimustarvetta varmaankin olisi sellaisissa kuin vaikka jogurtti. No, mitä me sitten olemme oppineet tässä vuosien mittaan? Olemme oppineet, että P12-tuotto Propionibacterium freudenreichilla on toimiva menetelmä. Me voidaan saada sellaiset tasot, että myös loppuelintarvikkeessa tasot ovat merkittävät. Tuotettu P12 on riittävän pysyvä ja näyttää irtoavan ruoansulatusta jäljittelevissä olosuhteissa. Ja kaiken kaikkiaan olemme tuottaneet paljon perustutkimustietoa, jota voidaan hyödyntää sovelluksissa, itse bakteerin ominaisuuksista, mitä se vaatii materiaalilta, ympäristöolosuhteilta ja vielä siitä, että mitä muitakin etuja voitaisiin aikaansaada. Tästä eteenpäin on sitten yritysten asia, haluavatko he hyödyntää ja kehittää näitä menetelmiä. Ja lopuksi sitten kiitokset yhteistyöstä. Otin kuvia avainhenkilöstöiden nimet vilahteli tuolla kalvoilla, mutta monia muita on toki osallistunut mukaan. Ja kiitokset myös Leg for Lifeille ja muille rahoittajille, rahoittajatahoille. Kiitos teille kiinnostuksesta. Kiitos Vieno erittäin mielenkiintoisesta ja selkeästä esityksestä. Heitit tuossa lopussa itse asiassa haasteen vähän niin teollisuuden suuntaan, että nyt jatko on kiinni sitten kiinnostuksesta siellä puolella. Palataan vielä siihen, miten sä näet, että mitkä on tavallaan ne ehkä suurimmat haasteet siihen, että tämän innovaation voisi nyt skaalata teolliseen mittakaavaan? No musta tuntuu, että se on lähinnä se, että totta kai fermentaatio on yksi työvaihe, joka ottaa aikansa. Ja voi olla helpompi ajatella, että otan purkin, josta minä lisään. Että musta se on niin kuin se ensimmäinen kynnys, joka pitää ylittää, mutta muuten musta olisi ihan hyvät mahdollisuudet edetä. Joo, mutta tavallaan sitten kun siellä on joku raaka-aine, joka on oleellinen muutenkin siinä tuotteessa, niin silloinhan se tulisi tavallaan luontevaksi osaksi sitä valmistusprosessia, mutta sitten taas sen fermentaation mainitsit, että on hyvin tarkat olosuhteet, niin sen hallitseminen sit isossa mittakaavassa, että minkälainen haaste se on? No me on edetty niin kuin vaan semmoisiin muutamien kymmenien litrojen. Ja niissä olosuhteissa se näyttää olevan varsin semmoinen robusti, että tuotto pelaa samalla tavalla kuin pienemmässä skaalassakin. Mä en tunne teollisia isoja fermentoreita, että miten vaikeaksi tai hankalaista mä menisin, mutta
en minä pitäisi mitenkään ylitsepääsemättömänä siellä, kun se kerta toimii meidänkin yppysissä. Erittäin mielenkiintoista. Hyvä, palataan ihan varmasti tähän upeeseen innovaatioon, mutta te siirrytään tässä vaiheessa illan viimeiseen esitykseen, jonka tulee pitämään meille ravitsemustieteen professori Anne-Maria Pajari. Ja Anne-Maria kertoo meille nyt tarkemmin, että miten tämä fermentoimalla tuotettu B12-vitamiini on elimistön hyväksi käytettävissä. Ole hyvä, Anne-Maria. Hyvää iltaa kaikille. Ja tosiaan, mulla on nyt kunnia olla meidän Papuja pallon parhaaksi kaikkien tuotantokausien vihon viimeinen esittäjä. Mutta onneksi nämä kaikki webinaarit löytyvät sieltä meidän nettisivuilta myös jatkossa. Tosiaan Vieno tuossa esitteli, että kuinka sitä B12-vitamiinia voidaan fermentoimalla tuottaa kasviperäiseen elintarvikkeeseen, ja esitteli myös sitä, että in vitrohan se näyttäisi olevan siellä niin kuin ikään kuin saatavilla ihmiselimistölle, mutta me tarvitaan, ennen kuin me voidaan sanoa, että se todella on hyväksi käytettävissä ihmiselle, se pitää itse asiassa tutkia ihmisillä, vapaaehtoisilla tutkittavilla, ja katsoa, että nouseeko veren B12-konsentraatiot, kun sitä B12-fermentointua tuotetta syödään. Mutta aloitan tässä ihan muutama kalvo ennen kuin mennään tuohon papuleipätutkimukseen siitä, että mitä tapahtuu elintärkeälle B12-vitamiinin saannille ruokavalion kestävyys siirtymässä. Ja tosiaan tässä toistan vähän Marjukkaa sikäli, että B12-vitamiinia luontaisesti saadaan vain eläinperäisistä elintarvikkeista, ja siellä maito, liha, kananmuna, kala ovat ne tärkeät lähteet. Me on tutkittu aikaisemmassa interventiossa vapaaehtoisilla työikäisillä, että mitä tapahtuu B12-vitamiinin saannille, kun me korvataan eläinperäisiä proteiininlähteitä osittain kasviperäisillä proteiininlähteillä. Ja tässä ihan lyhyt kertaus niistä tuloksista. Eli tässä on kolme ruokavalioryhmää. Eläinproteiinipainotteinen, joka tarkoittaa, että siellä on 70% proteiinista eläinperäistä ja 30% kasviperäistä, lähinnä viljoista. Ja tämä on se, mikä on meidän suomalaisten keskimääräinen tilanne tällä hetkellä. No sitten me lähdettiin tekemään tällaisia kasvipainotteisempia ruokavalioita, ja meillä on tuollainen 50-50 ryhmä, jossa puolet on eläinkunnan proteiinia ja toinen puoli kasvikunnan proteiinia. Ja sitten meillä on tuollainen kasviproteiinipainotteinen ryhmä, jossa on 30% eläinperäistä ja 70% kasviperäistä, ja se on vähän niin kuin peilikuva tuolle eläinryhmälle. Ja nyt jos katsotte tuota kuvaajaa, siinä on B12-vitamiinin saanti per vuorokausi, ja siniset pylmäät osoittavat kussakin ruokavalioryhmässä tilannetta alkutilanteessa, eli ennen näitä interventioruokavalioita. Ja siitä näkee, että keskimääräinen saanti näillä työikäisillä on hyvinkin yli uuden pohjoismaisen riittävän saannin suosituksen, joka on 4 mikrogrammaa per päivä, ja todella reilusti yli tuon edellisen suosituksen, joka oli 2 mikrogrammaa per päivä. Mutta sitten tämän intervention kuluessa, noi oranssit pylväät on, mikä oli tilanne intervention lopussa, ja näette siitä, että kyllä siellä toi B12-vitamiinin saanti hyvinkin jyrkästi, vähän meille yllätyksenäkin, putosi. Ja tosiaan sekä toi puolet, eli 50-50 ryhmä, ja toi kasvipainotteisin ryhmä kiikkuvat nyt tuolla 4 ja 2 mikrogramman välissä. Ja vielä sanon tähän, että me ei tässä käytetty supplementoituja tai ollenkaan B12-vitamiinisupplementtia tai myöskään B12-täydennettyjä elintarvikkeita, koska me halusimme nähdä, että mitä tapahtuu ilman mitään täydennyksiä B12-vitamiinin saannille. Toki me tutkimme monia muitakin
ravintotekijöitä. Ja mehän nähtiin paljon myös siis positiivisia muutoksia, esimerkiksi kuidun saanti lisääntyi. No, sitten jos me katsotaan verenkierrosta, B12, aktiivisen B12-vitamiinin määrää näissä kolmessa interventioryhmässä. Tässä taas toi sininen pylväs on alkutilanne ja noi oranssit pylväät on tilanne intervention lopussa. Ja tässä intervention pituus oli 3 kuukautta, eli huomattavan niin kuin aika pitkä aika, eli siinä ehtii jo muutoksia tapahtua. Ja kyllä tuossakin näkyy hyvin selvä aktiivisen B12-vitamiinin määrän vähentyminen verenkierrossa. Ja tämä saikin meidät sitten ajattelemaan, että kyllä meidän täytyy tässä kestävyyssiirtymässä niin kuin katsoa sitä niin kuin monelta kantilta, että alkuperäinen oletus oli, että me nähdään terveydelle positiivisia, myönteisiä muutoksia, ja niin, kyllä me niin tehtiinkin, mutta sitten tässä on myös varjopuolia, voi olla, ja B12-vitamiinisaanti on minun mielestä selkeästi yksi sellainen. Ja niinpä sitten tämä Vienon ja Pekan ja tekemä työ, pitkäaikainen työ B12-vitamiinin parissa, että sitä voitaisiin tuottaa fermentoimalla kasviperäisiin tuotteisiin, oli niin kuin minun mielestä todella mielenkiintoinen. Ja kun se oli jo nyt niin pitkällä, että oli näitä elintarvikkeitakin, niin me haluttiin nyt sitten yhteistuumin Leg for Life-hankkeessa katsoa, että onko se fermentoimalla tuotettu B12-vitamiini tosiaan hyväksi käytettävissä ihmisellä, eli no, käytännössä niin, että nostaako se veren B12-vitamiini pitoisuuksia. Ja tämä tutkimus nimettiin papuleipätutkimukseksi, koska nämä leivät ovat tällaisia vehnän ja härkäpavun sekoituksia, ja se on B12 on nimenomaan tuotettu siihen härkäpapuraaka-aineen avulla. Eli tämä on niin kuin suoraa jatkoa juuri tuolle, mitä Vieno kertoi. Ja, eli Vieno ryhminen oli jo todennut ja osoittanut, että se tuotettu B12 on nimenomaan fysiologisesti aktiivista B12, ei pseudomuotoa. Ja että se esimerkiksi säilyy leivän leivonnassa ja on tosiaan näyttäisi, että se olisi biosaatava in vitro-kokeissa. Tämän papuleipätutkimuksen tavoitteena oli tutkia, että imeytyykö tuo leipään tuotettu B12-vitamiini ihmisellä verenkiertoon in vivo. Eli ikään kuin se viimeinen niin kuin niitti osoittamaan, että tämä konsepti toimii. Meillä oli tässä terveitä työikäisiä tutkittavia, sekä naisia että miehiä. Tämä oli osittain sokkoutettu ja placebo-kontrolloitu tutkimus, ja me käytettiin tällaista niin sanottua vaihtovuoroasetelmaa, jossa jokainen tutkittava toimii itsensä kontrollina. Eli nämä tutkittavat kävi läpi kaikki nämä tutkimuskäsittelyt satunnaistetussa järjestyksessä. Ja mitä nämä tutkimuskäsittelyt olivat? Meillä oli negatiivinen kontrolli, eli meillä oli kontrollileipä, jossa ei ollut johon ei ollut tuotettu B12, ja meillä oli sitten tällainen placebo-tabletti, jossa ei ollut B12. Sitten meillä oli tämmöinen positiivinen kontrolli, eli kontrollileipä, jossa ei ollut B12, mutta me annettiin B12-vitamiinitablettina. Eli me haluttiin verrata tällaista tablettimuotoista farmasiateollisuuden B12-tuotetta sitten tähän elintarvikkeeseen. Ja tämä viimeinen käsittely oli niin, että meillä oli tätä B12 fermentoitua leipää, ja sitä oli aika reippaasti useita annoksia per päivä, ja sitten meillä oli siinä toi placebo-tabletti, eli että tutkittavat eivät tienneet, että oliko heidän leivässään B12 vai ei, eikä tutkittavat myöskään tienneet, että oliko heidän tabletissaan B12. Tämä tutkimuksen kulku meni sillä tavalla, että kukin tutkimuskäsittely, eli tutkimusjakso, käsitti 2 päivää, jolloin nautittiin sitten yhtä leipä-tablettiyhdistelmää. Ja ennen
ensimmäisen tutkimuspäivän aamuna tutkittavat tuli meille paastonneina ja otettiin verinäyte. Ja sen jälkeen he sitten söivät tutkittavaa leipää ja tablettia 2 päivän ajan. Ja minkä takia 2 päivän ajan, niin se johtuu siitä, että B12-vitamiinin määrät on oikeasti hyvin pieniä myös siellä verenkierrossa, niin ei sieltä on vaikea niin kuin saada analyyseillä esiin sellaista kovin pientä nyppylää, niin meidän tarvii antaa nyt kohtuu reilu annos sitä B12, että nähdään, että mitä sille, että nähdään se muutos siellä verenkierrossa. No, 3. päivän aamuna sitten yöpaaston jälkeen nämä tutkittavat antoivat uuden paastoverinäytteen ja sieltä me määritettiin B12-vitamiinin kokonaismäärä ja sitten tällainen aktiivinen B12 eli holotranskobalamiini. Ja tuo aktiivinen B12, sitä pidetään niin kuin, varsinkin tällaisen kohtuun lyhytaikaisen B12-vitamiinistatuksen luotettavana markkerina. Eli kokonais B12 me haluttiin tarkistaa se myös, mutta toi tärkeämpi näistä on tuo holotranskobalamiini, eli kudoksille aktiivisesti verenkierrossa käytössä oleva B12-vitamiinin määrä. Näistä tutkimusleivistä sen verran, että nämä tosiaan leivottiin tuolla Helsingin yliopiston elintarvike- ja ravitsemustieteiden osastolla, olivat vehnäpohjaisia, mutta 30% jauhoista oli korvattu fermentoidulla härkäpapujauholla. Ja kontrollileipään ei ollut tuotettu B12-vitamiinia, mutta sielläkin oli fermentaatio pohjalla, että ne leivät olisi mahdollisimman samankaltaisia. Ja B12-leipään oli tosiaan tuotettu B12-vitamiinia tällä propionibakteeri Freuderaihin avulla. Yksi leipäannos oli 130 grammaa ja se sisälsi 5 mikrogrammaa B12-vitamiinia. Ja tutkittavan tuli syödä 6 annosta 2 päivän aikana, mikä tarkoittaa, että 780 grammaa yhteensä. Ja kyllä tutkittavat vähän murmutti, että aika paljon sitä leipää oli, mutta loppupeleissä suomalaiset on hyvin, hyvin luotettavia tutkittavia, että he siitä huolimatta, että se annos oli aika reipas, niin keskimäärin 96% annetusta leivästä tuli syötyä, mikä on ei ihan 100%, mutta minun mielestä todella, todella hyvä komplianssi. Näistä tutkittavista, kun me ryhdyttiin mainostamaan tätä meidän tutkimusta ja että me tarvitaan tutkittavia, niin oli aika paljon tällaista kiinnostusta, eli rekrytointi-ilmoitukseen vastasi peräti 140 henkilöä. Mutta sitten kun he kuuli vähän, että mistä on kyse ja mitä se heiltä vaatii, niin sitten me päädyttiin vähän pienempään määrään, eli 35 haastateltiin, 27 osallistui tällaiseen screenaukseen. Meillä oli tällaisia kriteerejä, joilla me pyrittiin ottamaan mukaan niin kuin mahdollisimman niin sanotusti normihenkilöitä. 24 tutkittavaa aloitti tutkimuksen ja näistä 23 suoritti tutkimuksen loppuun, eli yksi putosi kesken kaiken keikasta, mutta kaiken kaikkiaan hyvin, hyvin nämä tutkittavat pysyvät mukana. Naisia oli taas vähän enemmän kuin miehiä, eli noin 2/3 naisia ja miehiä 1/3, ja nämä oli keskimäärin hyvinkin, hyvinkin normaalipainoisia. Eli tällaisia terveitä, ehkä alemman, ei nyt vielä kovin, kovin iäkkäitä, vaan nämä oli alle 50-vuotiaita terveitä tutkittavia. No, mitkä oli sitten tulokset? Näytän ensin tämän muutoksen. Tämä on nyt muutos, eli muutos alkupisteestä sitten tähän tutkimuskäsittelyn niin kuin päättyessä. Ja jos me katsotaan tuota seerumin kokonais B12-vitamiinipitoisuutta, niin placebollahan siellä oli vähän, siellä oli miinusta ja plussaa, siellä ei kaiken kaikkiaan tapahtunut mitään. Tuo B12-leipä, se nosti jonkun verran kyllä B12, itse asiassa aika hyvinkin, mutta se ei eronnut tilastollisesti merkitsevästi tuosta placebo-ryhmästä. Ja B12-tabletit kyllä nostivat sitten ihan
tilastollisesti merkitsevästi tuota B12-kokonaiskonsentraatiota verenkierrossa. No, mutta mikä oli meidän kannalta ehkä onnellisempaa, ja tälle me hurrattiin, on, että sitten kun me katsotaan tuota muutosta seerumin aktiivisen B12-vitamiinin määrässä, niin siellä tämä B12-leipä näkyy olevan toimivan yhtä tehokkaasti kuin B12-tabletti, eli me nähtiin selkeästi, että kyllä se fermentaatiolla tuotettu B12 imeytyy ja on aktiivisessa muodossa verenkierrossa. Eli tämä oli niin kuin meidän mielestä ainakin aivan mahtava tulos ja olemme todella tyytyväisiä. Eli tarkoittaa, että oikeasti tämä fermentaatio voi olla keino saada kasviperäisiin elintarvikkeisiin B12-vitamiinia. Ja yhteenvetona voin tässä nyt vielä niin kuin summaroida, että tämä leipään fermentoimalla tuotettu B12-vitamiini imeytyy verenkiertoon ja nostaa seerumin aktiivisen B12-vitamiinin eli transkobalamiinin ja myöskin jossain määrin kokonais B12-vitamiinin pitoisuuksia terveillä aikuisilla tutkittavilla. Imeytymisen tehokkuus leivästä on lähes yhtä hyvä kuin vastaavan määrän B12-vitamiinia tabletista. Ja nyt voin sanoa, että toisin kuin monien muiden vitamiinien kohdalla, niin tämmöinen niin sanottu synteettinen B12-vitamiini tabletista imeytyy kyllä ihan tehokkaasti. Meillä on itse asiassa yllättävän vähän niitä tutkimuksia, joissa olisi katsottu, että kuinka tehokkaasti B12-vitamiini imeytyy elintarvikkeista, ja tämä ehkä Marjukka ei ollut löytänyt kuin ne pari siitä maidosta. Ja siinäkin olisi itse asiassa minun mielestä sellaista tutkimuksen tarvetta, että me ymmärrettäisiin paremmin, että mitä se elintarvikematriisi vaikuttaa B12-vitamiinin imeytymiseen. Eli tämmöinen konkluusio sitten, että B12-vitamiinin tuottaminen fermentoimalla kasviperäisiin elintarvikkeisiin tarjoaa mahdollisuuden lisätä B12-vitamiinin saantia kasvipainotteisissa ruokavalioissa. Ja meillä on ollut tässä paljon ihmisiä tekemässä tätä tutkimusta sekä niin kuin mun omasta ryhmästä että sitten tuolta Vienon ja Pekan ryhmästä. Ja toivon, että me jatkamme yhteistyötä, vaikka hanke nyt loppuukin, mutta ehkä voimme sitten toisessa muodossa jatkaa tämän aiheen parissa. Ja kiitän sinne kotikatsomoihin aktiivisuudesta ja voitte lähetellä niitä kysymyksiä. Moikka! Kiitos Anne-Maria, ihan huippuhienoja tuloksia, mahtava kuulla näistä, mutta minulle tuli heti mieleen, että miten ne leivät maistu tälle tutkittaville? Joo, me muuten kysyttiin niiltä, ja nyt en ihan ulkoa muista, siis kun me niitä tutkimusryhmän kesken maisteltiin etukäteen, niin minusta ne oli sellaisia, että minä itse olisin, jos olisi kaupan hyllyllä, olisin heti ostanut. Mutta kyllä meidän tutkittavat ehkä pikkasen sitten, kyllä ne ei ne hirveästi moittineet, mutta sitten kun sitä leipää oli tosiaan aikamoinen määrä, niin kyllä ne vähän niin kuin koki, että se oli ehkä vähän tuhtia niin kuin se leipä. Ja varmaan vähän niin kuin halusi jopa vaihtelua sen kaiken jälkeen. Mutta sanotaan, että keskimäärin ihan ok. Joo. Ja ne oli vehnäpohjaisia leipiä, mutta oliko ne täysjyvä leipää vai et mikä oli se ravitsemuksellinen laatu? Nyt käänny Vienon puoleen. Et toki sitten varmaan siitä fermentoidusta raaka-aineesta tulee niin kuin proteiinia kuituukin sinne lisää, vaikka se ei olisikaan täysjyvä pohja siinä muuten. Mutta joo. Me kyllä analysoitiin ne. Se pohjahan oli härkäpapua, joka oli härkäpapuja, se oli ihan täyttä tavaraa. Musta se oli sitten tyyliin puolikarkeata vehnäjauhoa, ettei se varmaan täysjyvää ollut, koska se olisi vaatinut siitä aika paljon taas. Joo, mutta varmaan lopputuotteessa kuitenkin niin kuin just proteiini- ja kuitupitoisuus kuitenkin suhteellisen hyvä ihan tämän härkäpapuraaka-aineen puolesta. Hyvä. Onko meillä yleisökysymyksiä?
Mennäänkö seuraavaksi niihin? Mullakin on kyllä paljon täällä kysymyksiä, mutta annetaan meidän yleisölle tässä kohtaa. Meillä onkin hyvin aikaa nyt, 40 minuuttia. Joo, eli jos maito on niin tärkeä B12-vitamiinin lähde, niin mistä ei-maitomaat, kuten Kiina tai Japani, tai siis niiden asukkaat, saa B12-vitamiinia? Erittäin hyvä kysymys, kuka haluaa tähän ensimmäisenä vastata. Ehkä katson ravitsemustieteen professorin suuntaan. Tokihan siellä käytetään lihaa, eli en ole nyt ihan varma, mistä Kiina ja Japani, mutta kyllähän siellä käytetään lihaa ihan kohtuullisesti, että veikkaisin, että se on lihaa, joka on siellä B12-vitamiinin tärkein lähde. Joo, ja toki jos meillä on siellä yleisössä asiantuntijoita, joilla on tarkempaa tietoa tästä, niin voi myöskin sinne Presemon kautta lähettää sitten vastauksia näihin kysymyksiin. Otetaan seuraava yleisökysymys. Ehkä sitä odotellessa mä voisin vielä palata siihen, että mainittiin tässä, että nämä ravitsemussuosituksissa B12-vitamiinin saantisuus on tuplaantunut. Mistä se johtuu, että nyt yhtäkkiä on, se on kuitenkin aika monen hyppäys, aikaisemmin ilmeisesti 2 mikrogrammaa päivässä ja nyt 4 mikrogrammaa, niin mihin tämä perustuu, tämä uusi suositus? No, kuvittelisin ainakin, en ole itse ollut siellä työryhmässä sitä miettimässä, mutta kuvittelisin, että se on tämä uusin tutkimusnäyttö. Et esimerkiksi EFSA on tässä 2010-luvulla tehnyt aika niin kuin kattavan evaluaation siitä, että mikä olisi sellainen B12-vitamiinin riittävä saanti. Eli että on katsottu saanteja, on katsottu statusmarkkereita. B12-vitamiinille on, yleensä itse asiassa käytetään useampaa, eli käytetään kolmea eri statusmarkkeria. Ja se EFSA suosittaa, EFSA raportti on, että 4 mikrogrammaa olisi sellainen niin kuin riittävä saanti, mutta noin maailmanlaajuisesti B12-vitamiinin suositukset itse asiassa eroaa aika paljon eri maissa, että siellä on niin kuin eroavuuksia, että se ei ole niin kuin sillä lailla, että joka maassa olisi ollut 2, vaan siinä on ollut tähänkin mennessä aika paljon vaihtelua niin kuin ihan muutamasta mikrogrammasta sitten suurempiin määriin. Joo, hyvä. Mutta tosiaan tuossahan nähtiin tuossa tutkimuksessa, että vaikka nyt katsottiin niin kuin keskimäärin saanti näyttäisi riittävältä suhteessa näihin uusiinkin suosituksiin, mutta tosiaan sitten jos siellä ei ole siellä kasvipainotteisessa ruokavaliossa täydennystä, niin silloin tilanne on huolestuttava. Et miten sä näet, että pitäisikö nyt niin kuin sitä täydennysmäärää, niin kuin, että nythän esimerkiksi kasvipohjaiset juomat on hyvinkin niin kuin kattavasti täydennetty B12-vitamiinilla, mutta laajentaa just eri elintarvikeryhmiin tai nostaa sitä täydennysmäärää näiden alustavien tutkimusten perusteella, vai pitääkö vielä selvittää lisää? No sehän on niin kuin tosi hyvä, että nyt nämä kasvimaidot yleensä on täydennetty. Luomu ehkä ei, mutta muuten ne alkaa olla aika niin kuin hyvin täydennetty. Mutta itse asiassa on meitä askarruttanut aika paljonkin, että missä niin kuin menee se sellainen niin kuin fleksaamisen ja niin kuin fleksaamisen raja ja B12-vitamiinin saannin kannalta, että mehän ei niin hirveän hyvin sitä tiedetä, että vegaaniruokavalioa noudattavat hyvin tietää, että pitää ottaa purkista, mutta sitten jos henkilö ryhtyy lisäämään kasvipainotteisuutta eikä ajattele sitä B12-vitamiinia, niin että missä kohtaa, jos hän onkin jo hyvinkin niin kuin lähellä tavallaan sellaista, että se eläintuotteiden määrä on todella pieni niin, ja eikä käytä esimerkiksi kalaa, niin ehkä siellä pitäisi vähän alkaa miettiä, että saakohan sitä riittävästi. Ja no siihenhän on tietysti niitä keinoja, että voi itse pitää ruokapäiväkirjaa ja vaikka Finelin sillä laskurilla laskea, että mikä se on se saanti. Tai sitten mahdollisuus on tietysti, että voi myöskin mittauttaa veriarvot, että onks mikä niin kuin on siellä verenkierrossa se määrä. Mutta tämä on minun mielestä sellainen asia, jota pitäisi sitten niin kuin oikeasti vähän pohtia ja mielellään itse asiassa. Kyllä sitä voisi vähän tutkia lisää, että näitä ei ole näitä tällaisia niin kuin kontrolloituja interventioita, niin niitä ei paljon ole asiasta tehty. Joo,
Eli tosi paljon tutkittavaa vielä B12-vitamiiniin liittyen monessakin suhteessa, niin kuin tänään on kuultu. Mut otetaan tähän väliin yleisö kysymys. Mukavaa, että lähetätte niitä meille. Eli kun suurin osa nykyisestä B12-vitamiinin saannista tulee maidosta tai lihasta tai muista eläinperäisistä lähteistä, esimerkiksi kananmunat, niin voidaanko niiden saantia korvata riittävästi synteettisillä B12-valmisteilla kasvipainotteiseen ruokavalioon siirryttäessä? Tässä ehkä juuri tästä samasta asiasta vähän keskusteltiin, mutta haluatko vielä täydentää? No joo, no ainakin käyttäisin, että jos niin kuin käyttää kasvimaitoja, niin totta kai käyttäisin sitä B12-vitamiini täydennettyä. Mutta sitten jos me lähdetään niin kuin korvaamaan kalaa ja vähentämään myöskin kalan käyttöä, me ei oikeastaan tiedetä, mitä tapahtuu. Et se on vähän niin kuin semmoinen, että me ehkä tarvittaisiin vähän enemmän tietoa, mutta että jos syö hyvin niin kuin kasvipainotteisesti ja että siellä on hyvin vähän eläinperäistä, niin sit kyllä ehkä, en tiedä, ottaisiko sitten purkista. Mutta tietenkin se on vähän niin kuin aina ravitsemustieteilijälle pikkusen sellainen niin kuin, pieni periaatekysymys, että haluaako sitä sanoa, että no ottakaa purkista, mutta onhan se niin kuin tietysti yksi vaihtoehto. Niin, ja sitten tällaisissa monivitamiinikivenäisenä valmisteissa on yleensä B12-vitamiini mukana, että se varmaankin riittää. Mutta ehkä vielä tosiaan mennään enemmän sitten sinne tuotantoeläinten ravitsemukseen. Eli nyt pohdittiin sitä, että miten me varmistetaan, että meidän ihmisravinnossa on riittävästi, niin palataan vielä siihen lehmien ruokintaan ja jotenkin jää kiinnostamaan se kuitu siellä, että onko siellä kuidun laadulla sitten merkitystä, että kun jos ajatellaan, niin kuin Anne-Marjakin on asiantuntija niin kuin suoliston terveyden näkökulmassa ja siinä, että miten erilaiset kuidut vaikuttaa siellä, liukenevat ja liukenemattomat, niin miten sitten siellä lehmän pötsissä? No siis tämä on aivan äärimmäisen hyvä kysymys, johon ei ole olemassa tällä hetkellä tutkimustiedossa vastausta. Eli se, mitä tutkimustiedossa tällä hetkellä tiedetään, niin on se, että kuidulla on positiivinen vaikutus. Se on niin kuin kaikki, mitä me tiedetään. Ne suurin osa B12-vitamiinitutkimuksista, mitä tehdään lypsylehmiltä, on sitä, että niin kuin joko verenkiertoon suoraan tai lihakseen sitten pistetään injektiolla B12-vitamiinia ja katsotaan, mitä tapahtuu fysiologiassa ja maidon tuotannossa. Eli nämä on niin kuin suurin osa B12-vitamiinitutkimuksista on tätä. Ja tavallaan tämä meidän lähestymistapa, mitä on sitten taas Leg for Lifeissa otettu, että miten se ruokinta itsessään vaikuttaa B12 ja voidaanko sillä ruokinnan manipuloinnilla sit vaikuttaa, niin se on tavallaan niin kuin täysin uusi lähestymistapa taas tähän niin kuin kysymykseen. Eli jos niin kuin ihmisillä pyrittäisiin välttämään sitä purkista ottamista, niin sitten sama analogia niin kuin lehmään, että sillä ruokinnan muokkaamisella pyrittäisiin suoraan vaikuttaa, niin sitä tiedetään todella huonosti. Ja niin kuin uskoisin, että kuidun laadulla on varmasti merkitystä, koska se vaikuttaa kaikkeen muuhunkin fermentaatioon, mitä siellä pötsissä tapahtuu. Niin, mutta millä tavalla, mikä on sitten se optimaalisin kuidun lähde siellä, niin en pysty vastaamaan tähän, koska tutkimustietoa ei ole. Mm. Ja sitten ehkä tähän liittyen toinen semmoinen, niin kuin, joka tuli mieleen, niin on sitten, kun Vienokin puhui näistä, että mikä pöpökaveri sille Freudenreichille, että mitä sitten tällaiset niin kuin maitohappobakteerivalmisteet tai fermentoitu niin, ja rehu. Niin, ja siis kun me mietitään säilärehua, mitä me nyt noudalle syötetään puolet vuodesta Suomessa, jossain tapauksessa ylikin, niin sehän on siis, siellä on pH laskettu joko happovalmisteella tai sitten maitohappokäymisellä. Ja meillä on muitakin esimerkiksi murskesäilettyä viljaa ja niin kuin tämmöistä, jossa niin kuin käytetään maitohappobakteereita ja jopa propionihappobakteereita. Niin kuin hyödyksi sen niin kuin rehun säilynnässä, niin se on myöskin niin kuin mielenkiintoinen sovellus, että mitä siellä tapahtuu B12-vitamiinille. Ja sitten toisaalta myöskin se, että kun sillä rehun säilynnällä pyritään ensisijaisesti siihen, että se rehu säilyy hyvin. Jos siellä sitten tapahtuu virhekäymistä, niin tavallaan niin kuin se on taas sitten se haitallinen suunta, johon ei haluta mennä, koska se vaikuttaa sitten siihen, että
mikä on se ravitsemuksellinen arvo ja lehmät ei halua sitä syödä. Mm. Ja pahimmassa tapauksessa se voi vaikuttaa sit negatiivisesti jopa tota maitotuotteiden laatuun tai muuta. Niin tavallaan sitten tämä yhteispeli, että niinku jos sinne saadaan fermentoinnin avulla B12, niin viekö se muuten sitä käymistä semmoiseen niinku suotuisaan suuntaan. Mutta tämä olisi niinku myöskin yksi semmoinen kutkuttava sovellus, johon varmasti näistä niinku Vienan tutkimusryhmän opeista voisi olla myöskin hyötyä. Haluatko sinä Vienna kommentoida tähän? No en oikeastaan, kun mä olen aina yrittänyt perehtyä lypsylehmän ruokavalioon ja se pötsi ja kaikki ne toimii, ne rasvaakin antaa jotakin, niin tuli ihan erilaista maitoon. Mun tietoni ei siis riitä. Joo. Mutta nyt kun puhuttiin tuosta niinku rehun säilyvyydestä, niin se tuli mieleen se, että kun nykyisin jotenkin kuitenkin niinku halutaan, että elintarvikkeetkin säilyy mahdollisimman pitkään, niin miten sitten tämä B12-vitamiinin säilyvyys elintarvikkeissa? No me ei ole varastointikokeita tehty, mutta se mille nämä on herkkiä, nämä luontaiset muodot, on valo. Mutta eihän ne elintarvikkeissa, sellaisilla sisällä, niin ne ei tule valolle kosketuksiin. Että kyllä mä oletan, että säilyy varastoinnin aikanakin varsin hyvin itse asiassa. Ja ainakin maidon osalta, mitä tähän esitykseen varten pengoin, niin löysin semmoisen tiedon, että ainakin maidossa B12-vitamiini kestää pastoroinnin, eli lyhytaikaisen nopean kuumennuksen, ja sitten myöskin jääkaappiolosuhteessa säilyy sen 9 päivää ainakin, mitä tässä yhdessä tutkimuksessa oli mainittu, että ilmeisesti ainakin siinä sellaisessa matriisissa sitten säilyy. Se, mikä muuttuu, on sitten näitä eri muotojen osuudet, ja siinäkin päästään tänne analytiikan syövereihin, koska ne muuttuu toisekseen, ja sitten jos mitataan vain vääriä muotoja, niin taas menetetään jotakin. Aivan. Eli se analyysimenetelmä on juurikin erittäin oleellinen se silloin, kun selvitetään näitä B12-vitamiinipitoisuuksia. Jos halutaan noita luontaisia muotojakin ihan intaktina, niin tulee taas uudet haasteet. Mm-hmm. Joo, joo. Juuri näin. Hyvä. Mut sitten ehkä vielä oli semmoinen yksityiskohta, mikä oli niin kuin mun mielestä tosi mielenkiintoinen, kun puhuttiin vielä näistä maitovalmisteiden B12-vitamiinipitoisuuksista, että se cheddar-juusto. Tai se hyväksikäytettävyys sieltä maitotuotteista, että se näytti olevan paras siinä vertailussa, niin mikä sitä voisi selittää? No onko se jos juustoa syö, niin pitää nyt sitten valita cheddar-juusto, pieni mainostuminen cheddar-juustolle, mutta... No mä en valitettavasti lukenut sen paperin diskussiota niin kuin läpi ja sitä, mitä siellä oli niin kuin selitetty siihen, mutta mulle tuli tämä, mitä Vienna kävi esityksessään läpi, että nämä niin kuin juuston valmistusolosuhteet ja sitten varmaan se bakteerikanta, mitä siellä on sitten käytetty, niin onko se sitten niin toi vaikuttanut? Vaatisi, että ottaisin artikkelin ja lukee, mitä se on. Meilläkin on, minusta Pekka ohjannut jonkun gradun, missä katsottiin juustovalmistukseen B12, mutta en muista tuloksia nyt. Mutta joka tapauksessa pitäisi katsoa, miten se on tehty se itse koe sitten, ja miten luotettavasti ne vertailut on tehty. Mä aina etin tältä kantilta. Hyvin mielenkiintoista. Mutta otetaanpa tähän väliin yleisö. Kysymys. No niin, eli jos fermentoinnilla tuotettua B12-vitamiinia leivässä pitäisi syödä kovin paljon, niin olisiko jokin vaihtoehtoinen elintarvike, johon sitä voisi syöttää? No leipäänkin saa tietysti eri tasoja riippuen, että missä muodossa sitä lisää. Esimerkiksi se meidän puhuista jauheesta, sitä pystyy lisäämään aika hyvin, ettei muuttunut maku tai tällaiset. Tai miten se rakenne. Niin, ja rakenne niin, ja tilavuudet ja nämä. Hmm? Mutta mehän on koitettu, no ei tosiaan mitään, me periaatteessa kaikkeen, mihin voi sen fermentoidun materiaalin ottaa mukaan. Et meillä on ollut niinku liha-analogit ja pastat ja snäkit ja joku tempe ja hyvin monen tyyppisiin. Niin sinulla taisi olla tuossa esityksessä, taisi ollakin jotakin märkä ekstruusiossa.
ihan hyvin toimi. Joo, minä voisin kommentoida vielä, että siis ei sitä leipää tarvitse syödä noin paljon kuin tuossa meidän kokeessa, jotta saa ihan sen 4 mikrogrammaa, kun meillähän se annos oli tuossa 30 mikrogrammaa sen takia, että me oikeasti nähdään siellä verenkierrossa se muutos, koska se analytiikka on niin hankalaa. Eli toki niin kuin sillä pienemmälläkin leipämäärällä saa ihan hyvän niin kuin päiväannoksen, ettei tarvitse syödä noin paljon kuin meidän kokeessa. Et just jos ajattelee, että maidossa on 0,4 mikroa niin kuin 100 desissä ja sitten kasvijuomissa se taitaa olla aika sama se täydennysmäärä, että tässä niin kuin tehtiin niin kuin tutkimuksen tarpeisiin suurempi. Että tälleen niin kuin arjessa niin pienempikin lisäys riittää. Mä haluaisin itse asiassa kysyä tästä B12-vitamiinin säilyvyydestä elimistössä, koska niissä tuloksissa, mitä sä mainitsit skenoprotista muistaakseni, niin se laski aika nopeasti ja sä olit yllättynyt siitä. Ja sitten sun avauksessa taas oli, että se säilyy hyvin, niin miten se säilyy elimistössä sitten, että onko siitä tietoa? No se on vähän niin kuin muutoksessa se B12-vitamiini. Puoli, että on ehkä vasta viimeisen 10 vuoden aikana niin kuin on tullut tätä niin kuin tutkimustietoa siitä, että ei se nyt riitä, että on vahingossa yhden kärpäsen syönyt niin kuin jonkun ruoan kanssa, että kyllä sille niin kuin että ehkä on se ajatus, minun mielestä oikeastaan ehkä tarvitsisi ihan oikeasti tutkia, että pitääkö se 2 vuotta paikkansa. Koska kun me tätä meidän interventiota varten käytiin läpi B12-kirjallisuutta, niin siellä on itse asiassa hyvin vähän oikeasti tutkimusta ihmisillä. Ja niin kuin minusta tuntuu, että viimeaikainen tutkimus on vähän haastanut sen, että B12-vitamiinistatus ei hievahda mihinkään, vaikka lopettaa kaiken, vaikka ei sitä tulisi yhtään ruuasta. Että kyllä se niin kuin ehkä nyt alkaa näyttää siltä, että kyllä siihen pitää kiinnittää huomiota ja kyllä se voi se määrä siellä elimistössä pudota ehkä aika nopeastikin, että koska se niin kuin sitten, mutta että tietysti se asia, niin kuin, että koska mennään puutteen puolelle, on sitten vähän, että siihen me ei osata vastata kyllä tällä hetkellä. Joo, tosi hyvä huomio. Uutta tietoa tulee paljon. Meillä on nyt yleisökysymys. Otetaan se seuraavaksi. Tunnetaanko selkeitä B12-vitamiinin puutostiloja jossain päin maailmaa? No kyllä, totta kai tunnetaan siis, ja sitä voidaan mitata verestä, ja kyllä sille puutokselle on selvä indikaattori. Mutta yleensä mitä on siis se anemia, megaloblastinen anemia on puutoksen oire, ja sitten toinen on nämä hermoperäiset oireet, eli lihasten puutuminen, tai että lihastoiminta ei muutoinkaan ihan pelitä, ja sitten tämmöiset kognitiiviset toiminnot heikkenee. Eli että kyllä nämä niin kuin tiedetään, mutta itse asiassa siinä on semmoinen jännä juttu, että ei voida sanoa, että kummat tulee ekaksi, veri, niin kuin anemia vai ne hermosto-oireet, ne näyttää tulevan niin kuin ihan sattumanvaraisessa järjestyksessä. Että toki sille puutokselle kyllä on ihan oireet, ja sehän voidaan niin kuin sitten todeta, sellainen niin kuin reilu puutos voidaan todeta veriarvoilla. Mutta sitten on sellainen alue, niin kuin kutsutaan niin sanotuksi subkliiniseksi puutokseksi, että ehkä ei ole vielä selkeitä puutosoireita, mutta liikutaan kuitenkin siellä pienemmässä saannissa ja statuksessa kuin olisi niin kuin nämä suositukset. Joo, ja sitten just tuossa tuli esillekin, että iäkkäät on semmoinen selkeä riskiryhmä tämän niin kuin imeytymishaasteen takia, mutta et on, miten muut väestöryhmät? No siis tietysti B12-vitamiini on välttämätön lapsen kehitykselle, että toki niin kuin lapset ja iäkkäät on yleensä ne 2 niin kuin haavoittuvinta ryhmää. No, me ollaan itse asiassa nyt saamassa, niin kuin, viime vuonna tosiaan julkaistiin nämä pohjoismaiset ravitsemussuositukset, nyt ollaan ihan tässä lähiaikoina marraskuun loppupuolella saamassa nämä suomalaiset, niin varmasti tämä B12-vitamiini huomioidaan myös näissä suomalaisissa ravitsemussuosituksissa. Joo, siis ne suomalaiset suositukset on enemmän niin kuin ruokatasolle, että siellä kyllä nämä niin kuin vitamiinien riittävät ja suositeltavat saannit on samat kuin siellä pohjoismaisissa suosituksissa,
Mutta joo, että odotan kiinnostuneena, että mitä tulee olemaan nämä suomalaiset suositukset, koska en itse ole ollut mukana niitä tekemässä. Joo, itse asiassa vielä ehkä mä palaisin tuohon, puhuttiin niiden leipien mausta ja tuohon fermentaatioprosessiin. Et sehän on kuitenkin sellainen prosessi, jossa myöskin syntyy paljon tämmöisiä aromiyhdisteitä. Niin voiko sitä sitten jotenkin optimoida, että saadaankin oikeastaan varsinaista herkkuleipää, jossa myöskin on B12-vitamiini hyvällä tasolla? No mä sanoisin, että hyvin, en osaa aivan suoraan tuohon vastata, mutta sanoisin, että hyvin monenlaista optimoistia on mahdollista, riippuen ensinnäkin sitä kanssakaverista ja siitä materiaalista. Mm-hmm. Ja eikä noi leivät, mitä nyt on tehty, niin jos niissä on, joku ei huomaa mitään, joku sanoo, että on hieman happamuutta, joku sanoo, että on hieman aromia enempi, joku on tuntenut juuston makua, mutta sehän ei ole paha leivässä. Mutta se riippuu ihan siitä tosiaan siitä, kuinka paljon halutaan sitä pitoisuutta nostaa ja kuinka paljon sitä fermentoitua materiaalia lisätään. Joo. Että jos ei haluta tuollaisiin tosi isoihin, niin... No mikä, nyt oli härkäpapu siis kyseessä, niin mitkä muut pohjat? Materiaalit sopisi tähän samaan innovaatiota. Oletteko te jo itse asiassa tutkinut muita? No me on käytetty erilaisia palkokasvivalmisteita, joo. Sitten esimerkiksi niin kuin viljojen ja seuduviljojen leseitä. Viljamateriaalit käypi ihan hyvin. Varmaan muukin, me ei ole käytetty tämmöisiä niin kuin, sanotaan nyt, kaalityyppisiä tai näitä. Me ei ole vaan lähdetty niin, että me oltu viljassa. Ja sitten erilaisissa viljamateriaalissa ja pseudoviljoissa ja palkokasveissa, koska ne on sitten sillä tavalla, niissä on sitten muun muassa sitten sitä folaattia, mikä meitä kiinnostaa, ja proteiinia ja niin poispäin. Sillä on niissä pysytty, mutta hyvin monenlaiset käy. Ja joku, no tietysti tempe on ihan omanlaisensa, sillähän siellä ne pitoisuudetkin on isoja, mutta siellä on ne homet kaverina sitten. Joo. Niin, toki sitten se turvallisuus. Mutta sehän on perinteinen elintarvike. Joo, kyllä. Tietysti maitoa tuosta probiotikapapakerista semmoinen lisäetu tietysti, mitä mä en ainakaan maininnut, on se, että sehän lisää säilyvyyttä vaikka leivässä. Aivan, joo. Probiotikahappoa tulee. Niin, ja se pitkään säilyvä tuoreuden tuntu on tärkeä siinä leivässä myöskin. Joo, tosi mielenkiintoista. Joo. Saanko mä tarttua tähän folaattiin, jonka sä mainitsit, koska se vilahti myös mun kalvoilla. Niin kun lypsylehmätutkimuksessa on havaittu, että B12 ja folaatilla olisi jotain tämmöistä niin kun yhteissynergiaa, ja palkokasveissa on paljon folaattia, minkä takia niitä kannattaisi syödä. Niin tunnetaanko tämmöisiä niin kun yhteisvaikutuksia ihmisravitsemus- elintarvikepuolella sitten, että niin kun onko siellä näitä kahta tutkittu yhdessä? No selkein on tietysti se metylointisyky, mistä mäkin näytin, missä ne toimii niin kuin selvästi. Sä osaat kertoa kauniimmilla oikeilla termeillä sen. Ihan hyvin. Pidättäisi minun pitäisi osaa sinne. Mut siellähän ne liittyy todella toisiinsa, niiden toiminta. Osaatko sä muuta nimeltä? Niin, ja eikö nyt kun tässä on puhuttu B12-vitamiin riittävässä, niin se eikö folaatin saanti ole kyllä ollut niin kuin ihan perinteisesti meillä suomalaisilla vähän nippanappasuosituksia? Joo, on. Ja siis molempia tarvitaan siihen punasolujen synteesiin, että ne kulkee siellä käsi kädessä, että anemia voi johtua myös liian vähäisestä folaatin saannista. Kyllä, joo. Nyt meillä olisi taas yleisökysymys tuloillansa. Vaikuttaako B12-vitamiinin imeytymiseen mahdollinen epätasapaino muiden ravintoaineiden saannissa? No sanoisin, että ehkä ei. Että B12-vitamiinille on aika niin kuin omanlaisensa aktiivinen imeytymismekanismi. Ja jotenkin tuntuu, että se on aika lailla niin kuin ehkä riippumaton niistä muista ravintoaineista, mutta se on ehkä mahdollista, että se elintarvikematriisi voi vaikuttaa siihen, että kuin hyvin se sieltä niin kuin vapautuu. Ja sehän niin kuin tiedetään, että itse asiassa se B12-vitamiini yleensä kulkee proteiineihin sitoutuneena, ja se on tosi tärkeää, että mahalaukku on riittävän hapaan, että tiedetään, että esimerkiksi nämä närästyslääkkeet voi huonontaa B12-vitamiinin imeytymistä. Eli niin kuin sellaiset tekijät kyllä siihen vaikuttaa. Joo, no miten sitten se
Nyt jos tuli tästä proteiinista mieleen, että kasvieläinproteiini. Onko niin siinä ero, että jos ajattelee sitä matriisia sitten, että missä se B12-vitamiini on, että jos se on kasvipohjainen proteiini, niin suhteessa niin, sitten taas se, eläinproteiiniin, johon se on sitoutunut tai johon mukana se kulkee. No yleensä se kasviproteiini on sitten kanssa, niin kuin kuidun kanssa pari ja on yleensä vähän niin kuin hitaampi hajoamaan siellä ruoansulatuskanavassa, että se voi vaikuttaa, mutta ainakin nyt tämän meidän papuleipätutkimuksen valossahan näyttää, että kyllä se sieltä ihan hyvin niin kuin tämä fermentoimalla tuotettu irtoaa. Mutta sitten niin kuin sanoin, niin kuin niitä on aika vähän tutkittu oikeasti elintarvikkeista vapautuvan B12-vitamiinin nimeytymistä, niin ei me niin kuin oikein osata sanoa kauheasti. Että. Ja eikö niin kuin fermentointi menetelmänä on hyvin perinteinen, mutta just nimenomaan niin kuin parantaa ravintoaineiden yleensä, koska se niin kuin hajottaa matriisirakenteita. Joo, ole hyvä, Marjukka. Tähän voisi ehkä niin kuin vinkata tämmöistä eläin- ja ihmisravitsemuksen yhteistyöstä, että tämä voisi olla semmoinen paikka, koska kun mä näitä sikatutkimuksia kaivoin tähän mun esitykseen, jossa oli tutkittu tätä niin kuin B12-vitamiinin hyväksikäytettävyyttä, niin sieltä löysin semmoisen niin kuin lyhyen maininnan siitä, jossa pyrittiin näiden kahden tutkimuksen, toisessa oli se syanokobalamiinin hyväksikäytettävyys 0% ja toisessa siellä 17% luokkaa, niin tässä niin kuin diskussoitiin sitä, että toisessa näistä oli tämmöinen kaseiinipohjainen ruoka sijoilla ja toisessa oli sitten tämmöistä niin kuin perinteistä kasvipohjasta niin kuin rehustusta siellä, niin he niin kuin spekuloi tätä, että voisiko se niin kuin, tämä kaseeni oli siis B12-vitamiini vapaata, eli se oli jotenkin käsitelty, että siinä ei ollut sitä B12, niin he niin kuin diskussoi sitä, että voisiko se kaseeni, eli proteiini siellä maidossa sitten edistää sen niin kuin syanokobalamiininkin hyväksikäytettävyyttä. Että tässä voisi ehkä olla jotain tämmöistä, mitä voisi niin kuin ihmiseläin ravitsemus myös oppia toisiltaan niin kuin puolin ja toisin. Aivan varmasti. Joo. Ja nyt ehkä tuli tästä mieleen jotenkin se, että kun näissä uusissa ravitsemussuosituksissa niin kuin paitsi nyt on otettu huomioon se ruoka-aineiden terveysvaikutus, niin myöskin sitten tosiaan se ympäristökestävyys, näkökulma, niin mun mielestä oli tosi mielenkiintoista sun esityksessä just tää vähäpäästöisempi maito. eli paitsi nyt, että siihen B12-vitamiinin tuottoon siellä pötsissä voidaan vaikuttaa, mutta myöskin sitten niin kuin siihen metaanin tuotantoon, jos ymmärsin oikein. Tämähän oli ihan huikea, niin kuin, on. Huikea siis ajatus. Joo. Kyllä. Ja tätä niin kuin tutkimusajatta ei todellakaan ole pengottu niin paljon kuin voisi, että ylipäätään tämä yhden hiilen maineenvaihdunta, josta mainitsin, niin se on tosi aktiivisen tutkimuksen kohteena, koska sieltä pyritään löytämään tämmöisiä niin kuin, optimointiratkaisuja niin kuin ongelmiin tai haasteisiin, joita niin kuin tavallaan tuntuu, että ne tavanomaiset menetelmät on ikään kuin käyty jo loppuun. Ja sieltä yritetään sitten niinku löytää sitä, että mistä me voitaisiin vielä vähän, niinku, mikä kun en ole etkänyt yhtään, mutta tavallaan, niinku, ja sitten tämä B12-vitamiinipuoli ja itse asiassa folaattipuoli myös on semmoinen täysin, niinku, no ei nyt täysin tuntematon alue, mutta siellä on, niinku, uskoisin, että paljon semmoista, mitä niinku, voitaisiin vielä miettiä, että miten me saadaan sitten just vaikka metaani, asioita niin kuin vielä sen kautta edistettyä, tai sitten toisaalta typen hyväksikäyttöä. Mä mainitsin tämän yhteyden metioniinin aineenvaihduntaan, niin se voi olla toinen siellä sitten. Joo, tosi mielenkiintoista. Ja otetaan seuraava yleisökysymys. Hienoa, että saadaan paljon kysymyksiä. Jos palkkasvien käyttö suoraan ihmisravinnoksi lisääntyy, niin samalla niiden prosessoinnista aiheutuvien sivuvirtojen määrä lisääntyy ja niitä voitaisiin käyttää eläinten ruokinnassa. Onko arvioita siitä, kuinka isoja määriä tällaisia sivuvirtoja syntyy esimerkiksi härkäpavun ja herneen prosessoinnista? Tämä on aika... Erittäin hyvä kysymys, mutta haasteellinen ehkä meille, että en tiedä, onko tosiaan yleisön joukossa sitten. No mä oon tehnyt itse semmoisia laskelmia, että nyt en tiedä, miten paikkaansa pitäviä nämä on. Ehkä mä voidaan sitä tässä yhdessä nyt vahtia, niin että jos herneessä on
proteiinia 20%, ehkä vähän päälle, jos nyt mennään sit sillä 20 ja sitten tehdään konsentraattia, jossa on 50, onko ylikin? 60 voi olla. Joo. Niin tavallaan sieltä, kun lähdetään tiivistämään sitä proteiinin määrää, niin sehän tarkoittaa sitä, että sieltä täytyy ottaa jotain pois. Ja se on sitten tärkkelystä ja kuitua todennäköisesti, eikö vaan, jota sieltä sitten poistetaan. Näin yhtäkkiä tuntuu, että se on aika iso määrä, mikä sieltä sitten syntyy sitä, jos tavallaan pyritään tuplaamaan, vähintään tuplaamaan se proteiinipitoisuus. Mut niin kun me tykätään niin pitkälle kuin mahdollista, niin käyttää jauhotasona, eli että ei ole, mutta jos haluaa tehdä ekstruusiolla hyviä rakenteita, niin joutuu vähän nostamaan sitä proteiinipitoisuutta, mutta kuitenkin niin paljon kuin mahdollista käyttämään se ihan jauhona. Ja sitten nuo sivuvirrat, tietysti monet kävi sittenhänkin vaikka tähän B12-tuottoon. No lesemme jo mainitsinkin, niitä on aika paljonkin tutkittu. Sitten oli yksi italialainen jatko-opiskelija, jolla oli mukanaan herneen sivuvirtoja, näitä kaiken näköisiä. Ja hän tuotti niissä B12 ja on kirjoittamassa parhaillaan artikkelia. Et sielläkin se onnistui. Mutta sielläkin tämmöisessä sivuvirrassa pitää ottaa huomioon sitten just kaikki nuo endogeeniset mikrobit, että ne ei ole siellä sitten joko kuumennuksella tai sitten just maitohappobakteereilla tai muulla keinoin. Sitten nyt kyllähän niistäkin, kun otetaan se proteiini pois, niin siitä hiilihydraattiosasta, kuituosastakin tehdään valmisteita. Joo. Ja sitten ehkä just jos ajattelee niinku ravitsemusnäkökulmasta, niin parempi, että et kuitua ei erotettaisi. Joo, että, tavallaan, että ja sitten jos ajattelee kaikki fytokemikaaleja tai näitä kasviperäisiä hyödyllisiä yhdisteitä, että et käytettäisiin nimenomaan niitä palkokasveikin mahdollisimman niinku kokonaisina, tai kaikki ne ravitsemukset hyödyt. Et siinä mielessä tavallaan sitähän se olisi myös ympäristökestävyyden ja sen hävikin näkökulmasta hyvä ratkaisu. Joo, mutta paljonhan niitä sivuvirtoja syntyy ennen kuin niinku siinä vaiheessa, kun satoa korjataan, ja siellä eihän kaikki kasvinosat ole sit niinku syötäväksi kelpaavia, ja niitähän voidaan myös käyttää niinku eläinten ravinnoksi. Että sivuvirtojakin syntyy monessa kohtaa. Kyllä. Ja tosiaan tietysti niinku ravitsemuksellisesti ne kuidut ja fytokemikaalit on niinku tärkeitä, että niistä ei niinku mielellään ne paras, jos ihmiset ne söis. Erittäin hyvä kysymys. Onkohan meillä vielä yleisökysymyksiä siellä lisää? Hei, voinko vielä täydentää vähän sitä Japani-Kiina-juttua? Todellakin voi. Kun se tuli noin niin kuin yhtäkkiä niin jäi niin kuin miettimään, mutta että siis totta kai, kyllähän siis Japanihan tunnetaan kalansyöntimaana. Ettei se ole vaan niin kuin maito ja liha, jossa B12 on vaan siis kalaa. Kananmuna on tärkeitä hyviä lähteitä, ja sitten jos me ajatellaan nyt joku tosiaan sitä Kaukoitaa, niin kyllähän siellä käytetään kananmunia, kyllä siellä käytetään kalaa ja sitten käytetään lihaa myös, että vaikkei siellä välttämättä ole nimenomaan maitoa kauheasti käytettäisiin, niin kyllähän sieltä sitten kuitenkin näistä lähteistä tulee sitä B12-vitamiinia. Kyllä, joo, tosi hyvä huomio, että mikä ehkä ihan heti tullut tuossa äsken meidän ravitsemustieteilijän mieleen. Että erittäin hyvä kysymys. Mä mietin, uskaltaisinko minä tähän saantiin liittyen vielä tuoda sen esiin, että noi B12-vitamiinitasot eri elintarvikkeissa, ne ei välttämättä, me ei välttämättä tunneta niitä oikein hyvin, koska ne on tehty monet määritetty aika vanhoilla menetelmillä. Ja sillä mikä tavalla olisi se muuten sitten se paras menetelmä määrittää niitä B12-vitamiinitasoja? Kyllä se on joku kromatografinen menetelmä ja sitten siihen liittyen massa vähintäänkin tunnistuksena. Mä sanon, että kvantitatiivinen ei onnistu oikein, niin tarkoittaa sitä, että meillä pitäisi olla leimattuja standardeja useita, jos me halutaan luontaisia muotoja luotettavasti määrittää. Ja niitä ei ole kaupallisesti kuin yksi. Ja siellä tulee tällaisia käytännön esteitä. Kromatografia ja massaa siinä sopivalla tavalla. Eikö ne tällä hetkellä ole aika monet niitä mikrobimäärityspohjaisia? On monet vielä, koska ne on niitä. Mä yritin jäljittää tätä maidon arvoa, niin mä oikein. Siellä oli viitattu johonkin teidän 84-luvun julkaisuja, toisessa viitattiin brittien 89 tai joku. Mutta mä en sitten jaksanut sen pidempään katsoa. Mutta musta maitopurkeissa oli ihan ok pitoisuuksia. Joo.
Nämä maidot, mitä oli sitten tässä mun aineistossa analysoitu, ne oli sitä teidän menetelmällä analysoitu. Joo, niin mä... Joo, mä tiesin sen. Joo. Ja kyllä musta niin no maitopakkausten pitoisuudet oli kai. Ainakin muistelen, että on joskus tehty. Joo. Mulla oli vielä yksi semmoinen, ei yleisökysymys, otetaan yleisökysymys. Hienoa, vielä saatiin sieltä yleisöstä. No niin, eli kuinka hyvin tunnetaan B12-vitamiinipitoisuuden vaihtelu ihmisen seerumissa? Hyvä kysymys. No kyllähän on niitä jonkun verran niitä tutkimuksia, mutta ei niitä mitenkään kauhean reilusti ole. Että itse asiassa tässä juuri viime vuonna tuli sellainen, jossa oli mitattu lasten B-vitamiinipitoisuuksia niin kuin useammassakin eri ruokakulttuurissa, eli siellä oli Aasiasta arvoja ja niin poispäin. Ja kyllä niissä on vaihtelua. Eli ihan semmoista perinnöllistä vaihtelua voisi olla. Joo, varmaan siihen saantiinkin liittyvää, että ei niissä niin kuin ollut tavallaan eroteltu sitä niin kuin, saantiin kautta perinnöllisesti niin. Vaihtelua, mutta että ilman muuta siinä saannissakin on aika paljon vaihtelua. Joo, että kun tämä itse asiassa liittyy vähän tähän, mitä mä ajattelin sulta kysyä, että just että kun siellä oli taas niin kuin lehmärotujen välisiä selkeitä eroja siinä maidon B12-vitamiinipitoisuudessa, että miten meidän suomalaiset lehmärodut tässä pärjää kansainvälisessä vertailussa? Niin, no nämä graafit, mitä mulla oli mun esityksessä, niin ne oli niin kuin tilatason havaintoja ja sitten niin kuin lehmien välisiä vaihteluita ja sitten myöskin se maidon tuotantokauden aikana vaihtelua, mutta nyt en ihan suoraan osaa tähän sun kysymykseen vastata, mutta me tiedetään esimerkiksi, että maidon proteiini ja rasvapitoisuus vaihtelee rotujen välillä. Eli esimerkiksi Suomessa on tämä Suomen karja, jolla on tyypillisesti aika proteiini- ja rasvapitoista maitoa versus sitten Holstein, joka nyt on sitten yksi näistä valtaroduista, tämmöinen mustavalkoinen rotu, niin siinä on taas sitten huomattavasti pienemmät pitoisuudet rasvaa ja proteiinia, ja sitten peilataan nyt siihen, että se B12-vitamiini ainakin maidon tuotantokauden aikana kehittyy samaan suuntaan kuin sitten rasva ja proteiini maidon tuotantokauden aikana. Eli siellä on niin kuin rasva, proteiini, B12-vitamiini selkeä yhteys, että ne menee niin kuin kehittyy samaan suuntaan. Niin sitä kautta voisi niin kuin peilata, että ainakin teoriassa sitten myöskin rotujen välillä voisi B12 olla eroja, mutta tutkimustietoa tästäkään asiasta ei ole. Hyvä, kiitos. Siis loppuyhteenvetona voisi todeta, että todella paljon vielä riittää tutkittavaa B12-vitamiinissa ja monella eri osa-alueella. Hei, lämpimät kiitokset upeista esityksistä ja hyvästä keskustelusta. Kiitos yleisö erittäin hyvistä kysymyksistä. Ja tosiaan tämä oli Papu ja pallon parhaaksi yleisön luentosarjan 5. tuotantokauden viimeinen luentoilta. Mutta Leg for Lifein tarina ei lopu tähän, vaan hanke jatkuu vielä ensi vuoden elokuulle asti. Ja itse asiassa monia tilaisuuksia mahtuu vielä tähän, eli seuraavaksi 7.11. järjestetään tai on tämmöinen politiikkasuositusten julkaisutilaisuus palkokasvien viljely ruuaksi ja rehuksi vahvistaa ruokaturvaa ja huoltovarmuutta. Eli lisätietoja ja ilmoittautumisohjeet löytyy tuolta Leg for Lifein verkkosivuilta. Ja tosiaan nyt, jos on jäänyt seuraamatta ja katsomatta näitä aiempia yleisöluentosarja-iltoja, niin kaikki esitykset löytyy näiden vuosien varrelta 2020-2024. YouTubessa, eli sieltä vaan seuraamaan ja oppimaan lisää valkokasveista ja niiden merkityksestä tässä kestävyyssiirtymässä. Kiitos kaikille ja hyvää illan jatkoa ja hyvää syksyn jatkoa.